podcast numero 168. Ja me ollaan ulkona. Jälleen kerran me ollaan nyt Vatasen kanssa oltu ulkona viimeis makkaraa paistamassa. Nyt me ollaan ulkona täällä Porvoossa Hulppela-terassilla, Vatskun terassilla. Ollaan taas ulkona. Ja olemme ulkoihmisiä. Joo, viime kerrasta oppineena niin ilmeisesti ei suhise mikrofonit tässä tuulessa. Ja iPhonella kuvataan, että jos se saattaa katketa tuo nauhoitus, niin mä käyn painamassa uudestaan sitten päälle sen, koska se lämpenee, varsinkin kesä on, täällä on lämmin. Mitäs tosi se oli, lämmin. Koska jo tulitte? Aika tarkalleen kuukausi sitten. Silloin oli vielä täällä aika... Silloin oli pakkasöitä, kun tultiin, niin me kelattiin, että tämä... Kusisekkelit. Joo, että seuraavalla kerralla niin voisi pelata varmaan päälle ja tulla pari viikkoa myöhemmin. Täällähän meni niin, että jos et yhtään tutkiskellut, niin täällä jäi niin kevät tulematta. No mä vähän näin ymmärsin, että pitkä talvi ja kerrasta vaihtoja kesä päälle. Se lykkäsi jo kauheat takatalvet ja se oli kyllä meillä Friban pelaajille kyllä semmoista niin kuin lättyy naamalle kyllä vähän väliä, kun taas, no nyt päästään, sitten taas seuraavana aamuna niin 30 senttiä lunta. Jo kaveri laittoi muutama viikko, vaan viikkoa aikaisemmin, kun me tultiin, sanoi, että älä tuu vielä, ja otti kuva Helsingin keskustasta. Varmaan siis, en mä tiedä, tuliko sitä 15-20 senttiä ihan varmaan kertoa, mutta kuitenkin näytti, että on ihan täys talvi. Siis mä, että ei saakeli, että parempi alkaa kohta lämpenemään. Mutta hei, toisaalta oli kiva, koska oli niin pitkään ollut semmoisessa pahtavassa helteessä, niin oli oikeastaan ihan kiva tulla kuitenkin silleen, että on vähän viileä, että pitää laittaa vähän farkkua ja hupparia päälle, niin se oli ehkä niinku kivaa vaihtelua. Ja sitten se kesti vain viikon kaksi kylmä ja sit nyt ollaan kesässä. Kuinka kuuma siellä oli pahimmillaan? Viimeinen viikko me oltiin Bangkokissa, niin siellä oli 39, oli niinku 39-38 oli, ja sitten tietenkin tuo kaupunki ei hirveästi tuule mistään, niin kyllä siinä oli, kun ulkosalla oli, niin otti semmoista vähän nopeampaa askelta, että pääsee sitten nopeasti, mihin oli menossakaan johonkin ilmastoituun tilaan. Meillähän ei Suomessa, lämpöennätys on varmaan siis siellä 40 varmaan huitteella, niin meillähän ei, meillä on 32-33 on ihan hullut säät. Niin on. Mutta meidän ilmasto ei ole kosteetrooppinen, meillä on kuiva. Jep. Joka tekee auringosta ikävämmän, mutta ei tee semmoista hiostavaa, ärsyttävää, mitä Aasiassa on semmoinen, tiedätkö semmoinen... Että... Se on aika paksu se ilma siellä. Joo. Mä muistan Vietnamissa, kun mä olin, niin mä vein kameran, aloin tekemään vlogia sieltä, vein kameran, eihän mä olin ikinä, mä en käynyt trooppisilmastossa sillä lailla, niin sitten meni ihan huuruun, mä katsoin, mitä ihmettä. Joo. Niin se kondensaation vesitulo, se pitää antaa olla ulkona sen kamera hetken aikaa, että se tasoittuu se lämpötila sen linssin ja sen. Joo, kyllä. Ja joo, varmaan Suomessa istut, ikäykinä. Niin, jos varmaan istut niin kuin, siis viilennetystä ilmastoidusta huoneesta ulos, niin tekee varmasti tuonne hetken aikaa näkyy vaan pilvistä säätä linssin. Joo, kun sitä kosteutta meillä täällä ja Keski-Euroopan auringossa ei ole semmoista kosteutta, niin sitten sä pystyt, milloin tahansa ottaa, niin ei tule kosteuseroja. Mutta Aasiassa tulee merkittävästi, niin sitten se on semmoinen aika vähän erilainen 39 kuin täällä olisi 39. Täällä olisi pahtava semmoinen, että se puskisi läpi ihosta, mutta siellä semmoinen kostee. Shmushi. Joo, kyllä siinä kainalot märkinä tuli mentyä kyllä koko talvi, että tottuuko semmoiseen niinku, no varmaan paikalliset, kenelle se on vähän geeneissä, mutta tämmöinen länsimaalainen, niin kyllä se oli ihan yhtä lämmintä viimeisenä päivänä kuin ensimmäisenä päivänä, mutta sä asennoidut siihen ja sillä tavalla se ei tunnu enää niin sille erikoiselta. Oliko ilmastoinnissa mitään probleemaa ikinä vai toimiko se kovilla lämpötiloilla? Siis toimi hyvin, joo, ja tossa niin kuin siis tosi hyvin, kyllä siellä noin asunto, missä me oltiin, niin oli tosi asiallinen, mutta ehkä vähän tyhmä tuo jälkimmäinen mesta, missä me oltiin, kun Samuilla, niin siinä asunnossa oli vähän semmoinen, monesti niissä on portaastettu vähän niin kuin, että ykköstaso, kakkos, siinä oli on-off, että se on joko huutaa ihan täysillä, että se pitää semmoista ääntä, että se vähän häiritsee melkein nukkuessakin, tai sitten se ei ole päällä. Mutta semmoinen tasainen hyrinä, niin ei se haittaa kyllä sinänsä. Ja ilmastoinnilla saa itse se kipeäksi nopeita. Mä sain niin yhden Japanin lennolla, pistin sen siitä ylhäältä. Joo. Kovaa ja mä aloin loppulennosta niiskuttelemaan, mulla oli kuumetta 2 päivää. Sitten tarvii otrivinia vähän. Joo, olisi tarttunut, mutta Japanissa on siihen hauskaa. Itse asiassa, että mä toin niitä useamman semmoisia nokkajuttuja. Käyttääkö ne myös Japanissa niitä nenätikkuja, eli semmoisia niin mentholin hajusia tai jotain? Semmoinen, missä... Joo, okei. Okay. Taimassa se on se juttu semmoinen, että niillä on semmoisia ihme yrttihajuja ja ne kaikki niinku haistelee niitä. Se on semmoinen voimakas mentholihaju. Et ei se nyt suoranaisesti mun mielestä avaa nenää, mutta se on vaan tapa, että ne nuuskii. Kaikilla on semmoiset taskus. Salilla katot, niin aina sarjojen välisen. Mitähän se tekee limakalvolle niin jatkuvasti? En mä tiedä. Mutta siis se on semmoisia ihan yrttiä, että siellä sisällä on vaan semmoista niinku yrttiä. Että se ei ole varmaan mitään semmoista ihan niinku teollista skeidaa, mitään ydinjätettä, mutta se on siellä tapana. Mikä teidän kokonaisaika nyt sitten oli tuolla? 7 kuukautta oltiin, vähän reilu 7 kuukautta. Se on puolet vuodesta
Miltä tämmöinen keissi nyt näin yleisesti ottaa, niin kun lähtee Suomesta toiseen maahan noinkin pitkäksi aikaa? Eihän nyt parin viikon lomat ole mitään muuta kuin vaan rentoutumista ja uutta kivaa ja tämmöistä. Ensi kerkeästi tottuu vielä. Mutta tämmöinen 7 kuukautta kuitenkin muuttaa aika paljon elämää arkeen, niin kun arki tulee siellä, niin minkälainen se on verrattuna Suomeen? Niin. Sä oot toisessa maassa ja vieras kieli ja täysin erilainen kulttuuri. No, oliko siinä mitään semmoista ikävän puoleisia asioita, mitkä niinku alkoi ärsyttää? Niin, Taimassahan tullut reissattua varmaan se 10 kertaa jo ennen tätä reissua, mutta tietysti ne on ollut kaikki lomareissu, eli siinä ei ole kerennyt sinänsä niinku oikein asettautumaan silleen niinku niinku arkisiin juttuihin. Niin, kun lähdettiin, niin se on vähän kysymysmerkki, että miten sä viihdyt. Mä oon ollut 1,5 kuukautta varmaan reissussa, se on pisin ja ne on tuntunut kivoilta, mutta sitten mä mietin, entäs nyt lähtee, niin entäs alkaa 2-3 kuukauden jälkeen tuntumaan, että ei hitto, nyt tuli koti-ikävä. Mutta täytyy myöntää, että ihan niin kuin viimeisen päivän asti niin oli kyllä niin kuin tosi kiva ja ihan viimeisenä päivänä oli jo vähän semmoinen fiilis, että ai nyt jo pitää lähteä. Ja se johtuu nimenomaan siitä, koska sä veit sun arjen sinne mukana. Eli joo, sitten, jos sä meet 8 viikkoa ja oot uima-altaalla ja pyöriskelet, niin kyllä se niin kuin mulla alkaa siinä vaiheessa, että mä haluun lähteä himaan, koska multa puuttuu ne rutiinit. Mutta kun tuolla rakennettiin heti ensimmäistä päivästä, että kello soi tohon aikaa, me lähdetään tekemään aamutreeni, tullaan himaan, syödään, tehdään töitä, huilataan, sit on treeni ja sit on illalla katsellaan vaikka Netflixiä, niin jokainen päivä olikin silleen, tuntui jopa vähän niin kuin kiireiseltä, että koko ajan vähän joku, ja sitten se muutama huilipäivä, milloin pystyy ottamaan sitä silleen vähän niin kuin lomailun kannalta. Niin siis tosi smoothisti meni, paljon smoothimmin mitä olisi odottanut, ja se oli paljon kivimpi reissu mitä olisin odottanut. Ja nytten kuukauden kun on ollut täällä näin, niin kyllä mulla on jo tullut semmoinen pieni kaipuu, että odotan jo syksyä, että lähdetään uudestaan. Lähdetään uudestaan. Joo. Taas sama talvi siellä. Joo, kyllä nyt niin kuin tuntuu, että tämä on semmoinen, niin kuin löyty semmoinen uusi, voisiko sanoa, lifestyleiksi sitten, että ottaa kesästä tai Suomesta ne parhaat kirsikat kakun päältä poimia ja sitten kun ne kirsikat ei maistu enää niin hyvältä, niin siinä vaiheessa lähtee vaan jonnekin muualle sitten viettämään taloja. Talvessa nyt ei ole mitään vikaa, mutta se ei tarjoa itselle tai Jasminille niin paljon mitään semmoista, että ollaan kesäihmisiä, niin jos on mahdollisuus lähteä, niin miksi? Ei se talvi näin useamman talven nähden, ei näin kyllä lämmitä yhtään. ei siitä saa enää. Okei, sitä toki semmoisen räntäsy tai semmoisen märän syksyn jälkeen odottaa, että olisi lunta. Niin kuin viime vuonna mä odotin, että olisi lunta nyt kunnolla, että olisi valkoista ja valosaa. Mutta sitten kuitenkin siellä kyllä se on aika nopeita siihen, kun jep. Se on vähän sitten sisällä olemista. Mä en ole mikään ulkoilija niin talvella. Mä en jaksa lähteä tuonne pakkaseen lenkille ja määrätöntä kävelyä ympärinsä lumessa, niin ei. Kyllähän se talvi tekee sen, että no monillahan se voi vaikuttaa ihan oikeasti jopa mielialaan sitten, että sä oot vähän enemmän down talvisi. Ihmisillä kyllä se nyt ei niin voimakkaasti vaikuta, vaikka niin kuin itse en mä voi sanoa, että mulla on yhtään sen niin kuin harmaampi fiilis on talvella tai kesällä, mutta kyllähän se tekee se, että sä vetäydyt enemmän kotioloihin, entistä enemmän vielä omalle kohdalle, kun sä katot ulos, niin joo eikin. Mutta kun on kesä, sä katot ulos, niin sit hitsi, mä voisin vaikka lähteä kävelylle tai menenpä ajelemaan huvikseen, niin sit tuolla vaan huomasi, että sitä pysyy aika aktiivisena koko ajan, koska kun sä aina katot ulos, palmupuut, aurinko, meri, niin se tekee kyllä ihmisellä hyvää. Joo, se kun talvesta keksit, mutta talvi on pirun hyvä aikaa reenata Suomessa. On todellakin. Se on niin kuin hyvä, että on salit on viileitä ja toki sinne meneminen, kun on kaikki relee päällä, joutuu. Et se kesässä on kiva, että pukkarit voi unohtaa kokonaan. Teit niin menee sinne sisälle ja vaihtaa kengät ja lähtee reenaamaan, mutta kuitenkin niin talvella kuitenkin on ainakin mä saan. Onko sä huomasitko sä siellä Taimaassa vielä kuumemmassa kuin tämä Suomi, niin nytten, niin reenitehoissa mitään, tai semmoista, että ei ehkä ihan yhtä, vaikka pitäisihän se olla tehokasta reenaaminen, mutta silti se vähän se kuumuus jotenkin tuntuu, että se, en mä tiedä, onko se mentaalista vai syökö se jotenkin, että ei ihan tunnu, että jaksaisi ihan se kovaa. No kyllä varmasti, jos sä oot huolehdi esimerkiksi sun nesteytyksestä, eli jos meet aina ihan alinesteytettynä salille, niin kyllä varmasti alkaa vaikuttamaan tehoihin. Totta kai äkkiseltään se kuumuus vie sulta tehoja. Auringossa oleminen syö virtaa, vaikka et mitään tekiskään. Mutta ehkä mun on tohon vaikea sanoa, koska tohon ehkä pystyisi joku paremmin vastaamaan semmonen, kuka olisi tehnyt tosi striktisti asiat Suomessa, seurannut sarjapainoja, mennyt todella tavoitteellisesti ja sitten sulla olisi suoraan
vertailukohta, että miten meni puoli vuotta Thaimaassa, pysyykö käyrät yhtä korkealla, kun itsellä toi on semmoista niin kuin mukavaa harrastelua ja reenaan, no voisi sanoa kovaa, mutta mä tiedän, että siinä olisi 10-20% vielä varaa tehdä vielä kovempaa, niin se, kun tekee kuitenkin vähän semmoista niin kuin mukavuusalueella treenaamista, niin sitä on vaikea verrata, että no oliko se nyt jotenkin haastavampaa siellä kuin täällä, kun ei oteta semmoista ihan ultimaattista niin kuin terävintä kärkeä sillä suoraan. Niin jos olisi joutunut vetämään sen voimanostoon. No sit mulla olisi varmaan suoraa dataa sanoa, että kyykky ei kulkenut. Joo, että se saattaisi olla semmoinen oikeasti tavoitteellinen suorittaminen, niin kyllä. Saattaisi olla haastavaa, kun kuitenkin no on pakko alku, enemmän nyt. Ainakin alkuun jo. Ja sitten ehkä siis semmoisen taas voi sanoa positiivisena puolena, että mä tykkään silloin, kun niin kun sä hikoilet runsaasti treenin aikana, niin sä saat sen fiiliksen, että nyt mä teen kovaa. Ja Suomessa monesti, kun ilmasto nyt huutaa salilla, niin kyllä sä saat paitaa vähän märäksi, mutta ei ole ihan semmoinen niin kun hullu tekemisen meininki. Tosta mä taas niin kun nautin siitä, että sä teet kaksi sarjaa hauiskääntöjä, niin hyvä, että niin kun lattialla ja sitten valuu hikeen. Ei nyt kuitenkaan hygienisesti mennä, mutta mä saan siitä sen fiiliksen. Hiki valuu, on lämmin, niin taas se, että vaikka siellä se suorituskyky olisi ollut jotenkin vaikka alhaisempi, mutta siellä jostain syystä mä sain taas semmoisen niin kuin kovemman treeni-innon ihan siitä, että sä tuut salille, niin susta tuntuu, että sun ei tarvitse lämmitellä, kun sulla on jo paikat lämpimänä, vaikka nyt lihakset et ei olekaan. Mutta. Joo, niin kyllähän se pintalämpö hikoilu, kyllähän se lämmittää siellä, että tietyllä tapaa sun keho käy kierroksella, kun sen pitää viilentää sitä hiellä, niin kyllähän se vähän lämpimämpi on, jos se hikisenä menet tekemään. Pyytyy suoralta kädeltä, kun se, että menet talvella pihalta ja tekemään, niin kyllä siellä lihaksen toimintakyky on erilainen silloin. Joo, ja sitten jo se mieli jotenkin taas, että se on jo lämmin palmupuitten katsomisesta, niin versus sitten, että eka kolaat pihaamaan tuosta noin ja meet kylmään auto ja polvet kylmänä meet jalkapäivää tekemään, niin ensimmäistä puoli tuntia sattuu vaan polviin, kunnes se lämpenee. Mutta mä tykkäsin kyllä reenata. Kyllä mä ymmärrän, että oikein tavoitteellinen iso kehonrakentaja voi huomata se ero, että se ei ole ainakaan alkuun niin optimaalista reenata noilla saleilla, missä mä kävin, siellä ei ollut edes ilmastointia. Siellä on vaan isot ropelit katossa, mitkä liikuttaa sitä ilmaa, mutta tämmöisenä harrastelijana niin en mä huomannut mitään semmoista niin kuin negatiivista siitä. Oliko se isoja kehorakentajia ollenkaan vai onko ne? No siellä Pattajalla, missä mä olin ensimmäistä 3 kuukautta, niin siellä kyllä näkyy semmoisia, ja se muutenkin se sali, se muscle factor on semmoinen, mihin niin kuin oikeasti kokoontuu alan ihmisiä. Se on vähän niin kuin paikallinen Meijers tai PTV, mihin sitten niin kuin tulee samanhenkisiä ihmisiä. Ja kyllä siellä näkyy sitten ihan niitä siellä paikan päällä, tai siis paikallisia, joko ihan niin kuin paikallisia tai länsimaalaisia, ketkä asuu siellä ihan pysyvästi. Ja sitten niin kuin näkyy myös sitten niin kuin turisteja, että jos sinne pattailee, kun podari tulee, niin se luultavasti menee muscle factorille treenaamaan ja sen takia sitten niitä näkyy. Mutta ei nyt silleen, että se olisi mikään kehonrakentajien mekka kuin joku Binos Dubaissa vaikka. Mutta varmasti Thaimaan yksi ja niin kuin kuitenkin kuuluisampia tämmöisiä kehonrakennuskautta voimanostosaleja. Näetkö sä Larry Wilson pisti jonkun? Mitä? Larry Wilson pisti jonkun hulppeen salin pystyyn. Ai laittoa. Next Gen Gymi oli 4000 ihmistä ollut avajaisissa. Siellä oli Julius Maddoxinkin yrittämässä. Kova. Jotakin ennätystä käsarina rikkoa. Toi on muuta mennyt täysin ohi. Joo. Ja en mäkäs, se oli 4000. Mä tiesin, että Chris Bumstead avasi oman salin, tai se Raw Gym tai joku. Joo, ja silloin itse asiassa Himaskin sali. Niin no. Katoin sen just viime preppivideon, mutta joo, iski vaan eteen, oli pakko tässä olla linkki, niin Next Gen Gym. Melko se hieno ja jumalauta sitä jengiä olisi. Mä luulen, että ei varmaan tarvii hirveästi jännittää salin menestyksen puolesta, kun on yksi vaikutusvaltaisimpia influenssareita tuossa skeneessä. Niin niin. Mutta silti oli video täynnä mainoksia. Niitä. Silti otetaan hyöty jokaisesta. Joo, ärsyttävä katto, kun niitä on niinku 30 sekunnin välein. Niin ei sikäli. Joo. Noita on alkanut tulemaan aika paljon. Ne on varmaan itseni mukaan lukien myös tommosen niinku isojen vaikuttajien, niin myös niinku kuntosaleja, että se on niinku aika yleinen juttu, mitä tänä päivänä lähdetään tekemään sitten, kun mietitään, että jos sulla on joku ura vaikka kehonrakennuksessa, niin no mitä sä sen jälkeen teet? Niin aika moni hoksannut ton, että se hyvissä vaiheessa, kun tekee sen oman salibrändin, niin se kantaa kyllä aika pitkälti, vaikka oma ura alkaa sitten podauksen puolella jäämäänkin. Niin Flex Lewis esimerkkinä, Dragon Slayer siellä, missä oli, Las Vegasin taas muuttaakin. Joo. Ihan oma talo heillä siellä, se on ihan hienolla paikalla. Joo. Mä en tiedä, miten missä kohtaa Vegasin, kun nehän voi olla siellä autiomaskit. Niin, kyllä. Downtownissa, mutta mä en tiedä, pitääkö se niinku vielä paikkansa, mutta mun mielestä siinä oli ainakin jossain vaiheessa, että se oli
keskellä päivää joku tietty kellon aika, kun se sali on kiinni ja flex treenaa itse siellä. Eikä. Korjatkaa, jos joku niinku huomaa, että mä oon ihan väärässä, mutta se oli silleen niinku jotenkin perusteltu, että silloin samaan aikaan se salityyliin siivotaan ja tiettyä aikaa se on niinku kiinni asiakkaalta ja silloin flex niinku itse kavereineen treenasi. Mulla on jäänyt tämmöinen ajatus mieleen, mutta voi olla, että on väärässä. Sehän on ihan höntsä idea, että yöllähän se pitäisi tehdä. Niin, mutta kai sä, kun sä oot jotenkin niin korkean tason kuitenkin julkiskeneessä, ja tostakin varmasti tulee semmoinen tosi, tai onkin varmaan semmoinen turismikohde, eli kun podarit menee Las Vegasiin, niin sitten sit jos sä ite reenaat siellä muiden joukossa, se voi olla välillä vähän niin. No, mutta jos menet sinne sitten podarin, jos menet sinne päivällä, että closed for cleaning, ja sitten äijät veivaa. Voi ajattaa, että mien tykkää. Minä lopetan seuraamista. Joo, en tiedä. Mutta mulla on jäänyt tommonen juttu mieleen ja saa haukkua, jos olin väärässä. No erikoista. Miten syöminen Taimaassa? Mä oon käsittänyt, siellä ei paljon itse tarvitse kokkailla. Ei. Se on ihan next leveli verrattuna Suomeen? Joo, se on niin halpaa. Ja tietysti nekin paikat, missä me käytiin, niin on vielä, tiedätkö, silleen kalliita, että ne on pääsääntöisiä paikkoja, missä käy turistit ja länsimaalaiset. Yeah. Sitten jos sä haluat vielä niinku oikeasti halpaa, niin sitten sä menet niihin kojuihin, mistä oikeasti saa ihan legit hyvää ruokaa. Ja ei niissäkään tarvi aina pelätä, että siellä jotain vatsatauteja saa, kun sä vaan valkkaat sen paikan hyvin. Mutta totta kai jos sä valkkaat sen syrjäisimmän mestan, missä ei ole asiakkaita käynyt viikkoa, niin varmasti saat joku vatsataudin. Mutta siis tämä mesta, missä me käytiin, esimerkiksi tuolla Koh Samuilla, mikä oli se meidän kuntosalia vastapäätä, niin ne vielä mainosti sitä silleen, että se on just tämmöistä vähän niin kuin podausruokaa, terveellistä, ne ei lisää sinne mitään sokeria tai rasvoja tai mitään, vaan kanariisi on oikeasti kanariisi, eikä mitään semmoista niin kuin ylimääräistä sörsseliä, niin se annos, minkä mä hain siitä, se oli niin kuin fried rice, eli riisi ja sitten siellä on kananmunaa vähän seassa ja jotain vähän rehuja, ja sitten no se sanoi, että siinä on 300 grammaa kanaa, niin mä oon kyllä ihan varma, että siinä oli 200, mutta se on ihan täysin riittävä annos. Mutta se annos koko oli semmoinen, että Jasminin piti syödä kahdessa osassaan. Mulle se oli hyvä semmoinen yksi iso ateria, ihan kukkurallinen, lautasellinen kanaa ja riisiä. Niin 2,60 € on se, niin kuin se ateria, ja siinä tulee vielä semmoinen kastike mukaan ja vähän jotain kasviksia. Niin, se on naurettava. Miten ne voi tehdä sillä hinnalla mitään? Siis mä mietin noin, mutta mä rupesin kaupassa vaan katsomaan, että mitä maksaa kilo kanaa, niin se on 60 batia, eli 1,5 € on kilo kanaa. Eli kuinka monta annosta sä teet sitä kilosta kanaa, mikä maksaa 1,5 €, niin sit sä rupeat huomaamankin, että okei, kyllähän tosta jää jo niinku jonkin verran. No mut silti. Niin, mut joo, siis me ei tehty kertaakaan, ei yhden ainuttakaan kertaa itse mitään lämpimiä ruokia. Eli joka päivä haettiin ravintolasta aina 2 lämmintä ruokaa ja sitten itse tehtiin aamu- ja iltapalaksi jotain, tiedätkö, munakasta tai jotain helppoa semmoisen, mikä siinä itse pistää pääsee. Miettiä, että ihmekö sun niin helvetin köyhiä, jos katteet on tuolla. Eihän sitä voi jäädä mitään. Kyllä sun vähintään pitäisi olla 50 pinnaa katettu. Niin. Et no varmaan saa euro 25, et saa kyllä tehtyä ateriaa. Et varmaan ei, saa. Mutta siis, kyllä mä veikkaan, että siis siitä saattaa joku niinku euro jäädä niinku fikkaa, ja eihän työ maksa siellä yhtään mitään, ja siis sekin oli niin kuin, että sitäkin tuntui, että se pyöritti sitä raflaa se omistaja ja sen vaimo tyyli, yeah. Että ei tarvitse, tiedätkö, maksaa kenellekään, ja sitten jos sulla käy 200 asiakasta päivässä, niin se on hirveä, ihan niin kuin järkyttävä raha niille. 150-200 € niille. Joo, niin. Se on ihan niin kuin, nehän elää kuninkaaksi, en tiedä ihan niin paljon tekeekö ne päivässä, mutta niin. Mutta joo, siellä ei tullut kyllä tehty ruokia, se on sinänsä Taimaa on, mä dikkaan just siitä sen takia, koska jos haluaa ottaa semmoisen totaali irtioton semmoista perusarjen askareista, niin esimerkiksi toi safkaaminen ja vaikka kämpän siivoaminen, niin ei semmoista itse tarvitse tehdä, koska se on niin edullista. Sitten jos sä meet vaikka, no heitetään nyt vaikka Dubaihin tai meet Amerikkaan, ja siellä alat syömään jokaisen aterian ravintolassa, ja, niin kyllä se alkaa jo olemaan sen verran rahaa, että siinä helposti alkaa miettimään, että ehkä mä itse käyn hakemassa lihat ja riisit, ja säästän tässä 15 € joka päivä, kun duunaan itse. Mutta Taimassa sä mietit, okei, sä säästät jonkun saakeli 2 €. Niin se ei ole vaan niin kuin hintansa väärti alkaa pistämään essua päälle. Joo, saati taikka Suomessa lähdet syömään kaiken. Jos haluaisi podiruokaa syödä, niin eihän meillä ole edes niin kuin vaihtoehtoja. Ei ole vaihtoehtojakaan. Ja sitten vaikka olisi, niin tuommoisen niin kuin ison kanariisiannoksen hinta, niin kyllä se on
10-12 euroa se varmaan. Semmoinen oikeasti laadukas niin, tota, niin, niin sitten kun sä alat sen syömään pari kertaa päivässä, niin, niin, niin ala kertomaan se sitten 30 päivällä kuukaudessa, niin se on aika kallista. Niin onko Suomessa, onko se törmännyt edes mihinkään ravintola-aikaan myös? Muistaakseni Tampereella oli joku, joka liittyy jotenkin Wolfin kymiin. Mä muistan myös, mutta mä oli en usko, että sitä enää. Että 40 grammaa protskuu ja tämän verran sait määrätä vähän, joo. Että aika outoa, että Suomessa, jossa kuitenkin fitnessbuumi oli tosi niin kova ja silloin olisi ollut varmaan tosi paljon kysyntää. Tuli vaan näitä Crow for Fittiä ja muita tämmöisiä online. Joo. Ehkä nekin on tosi hinnakkaita kyllä. Kuitenkin. Mä veikkaan, että toi kaatuu vaan niin kuin kylmästi siihen, että ruoan hinta on niin kallista Suomessa, että kun jokainen punttipertti alkaa laskemaan, paljon se oma kanariisi annos maksaa versus sitten, että siellä maksasit 10 euroa vaikka siitä, että se tehdään sulle valmiiksi, niin sä lasket, että sä teet se 7 euroa halvemmalla himassa ja sit sä alat kertomaan sen taas 30 päivällä kuukaudessa, niin kyllä siinä tilibussi alkaa loppumaan suurimmalta osalta. No joo, tällä hetkellä grillattu kanarinta Tukussa on 861. Okei. Okay. Kilo. No se on kyllä edullista. Niin, niin tota, kyllähän siinä miettii, jos sit sä yhdestä ateriasta maksat sen 10 euroa, saat sillä kilon kanaa Tukusta. Niin, ja riisi ei maksa yhtään mitään siihen. Ei kylkeen. Maksa, joo. Niin tota, et mä käyn sieltä hakemaan sitä jatkuvasti. Nyt se on, joo, niin. Mutta se, minkä takia niin kuin Taimaassa ja varmaan muissakin tuommoisissa niin kuin turistikohteissa niin kuin toimii tosi hyvin tuommoiset, eli tuolla kyllä tosi paljon rafloja, mihin sä, siis Koh Samuin pieni saari, niin siellä oli varmaan ainakin 5 semmoista meal prep-firmaa, mihin sä voit laittaa sun riisit ja kanan paino ja tilata sun mittojen mukaan, ja se ei maksa juuri mitään. On se, että siellä ensinnäkin siellä käy tosi paljon ihmisiä, ketkä niinku liikkuu ja treenaa. Moni menee sinne vaan treenilomalle, niin menee vain omistautuu vaan niinku itsensä kuntoon laittamiselle. Ne on lomalla siellä, ne ei halua tehdä ruokaa, se ruoka on edullista. Mutta sitten Suomessa mietitään, niin ruoka on kallista. Ei täällä ole mitään turismia, että jengi tulee ja miettii vaan, että aha, ei haittaa mitä maksaa, mä oon vaan 2 viikkoa täällä. Täällä on niin kuin pääsääntöisesti vaan meitä paikallisia, ketkä ruvetaan totta kai miettimään tarkkaan arjen kulut. Mutta kun sä oot pari viikkoa lomalla, niin eihän sua kiinnosta, miten paljon sulla menee rahaa, vaikka se olisikin vähän kalliimpaa. Niin en mä usko, että paikalliset niitä food prep-palveluita käyttää, vaan ne on ne länsimaalaiset turistit, ketkä on elämässä sitä niin kuin 2 viikkoa ja ne ei todellakaan laske rahoja, ja ne ei todellakaan halua itse tehdä ruokaa silloin. Tuo on hämmentävän halpaa silti, kuin mitä Japanissa, niin Japanissa ei ihan street foodissa meitä hakee vaikka ramenikeiton tai misokeiton tai minkä tahansa sussiannoksen, niin ne on halvempi kuin Suomessa reilusti, mutta jos täällä maksaa semmoinen ramenikeitto, semmoinen 17 euroa Fredalla, joka on ihan japanilainen kokki, joka teki tosi autenttisesti, mä oon maistanut sen, teki tosi lähellä sitä. Niin se on siellä joku 8 euroa, puolet halvempi, about. Mutta 8 euroa kuitenkin. Ei, se on niinku ihan legitti, että kyllä siitä niinku, se on nuudelia ja pari palaa kanaa ja kananmunaa ja mausteet. Ja tämä on aika simppeli. Simppeli, toki tekeminen kestää, että ne tekee vähän eri tavalla suomalainen, että se pistää kattilaa ja syö sen jälkeen, ne on aamulla tekejä, niin pitää olla siellä tuntitolkulla ne misokeitot. Se ei kuitenkaan sillä lailla sika halpaa. Että, joo. Niinpä, mutta siis täytyy sanoa, että Taimaassakin niin sieltä löytyy ravintoloita, mitkä on täysin Suomi-hinnoissa. Eli ihan niin kuin sille, että ne on muutama euro halvempi. Mutta olisi varmaan tosi hienoa. Eikä on, mutta siis se on sille, että Taimaassa sä voit mennä superbudjettilinjalla oikeasti elää siellä niin kuin, no varmaan 10 euron päiväbudjetilla, että siihen saat melkein jo asunnonkin siihen samaan hintaan, jos oikein vedät sille reppureissulinjalle. Tai sitten sä voit kyllä sitten vetää semmoisella budjetilla, että menee kyllä ihan kaikkia sukulaistenkin rahat. Eli siellä pystyy vetämään ihan laidasta laitaan, riippuen vaan ihan, että mille tasolle haluat käytännössä laskeutua. Et me valittiin sille, että me haluttiin niin kuin semmoinen hienot asunnot, koska siellä tulee vietettyyn paljon aikaa. Ei haluttu hirveätä semmoista downgradeaamista, että muutetaan sinne sitten johonkin, jonnekin yksiön tai kaksioon. Niin. Mutta sitten muu elämä niin oli tosi semmoista, niin kuin, että me käytiin just hakemasta 2 euro annoksia. Et jos toi meilläkin tuo asuminen olisi muutettu vaan semmoiselle niin kuin low budget tyylille, niin olisi ollut kyllä todella niin kuin edullinen reissu. Mutta kyllähän tuo ulkomailla, kyllähän se lähiruoka on siellä se juttu. On. Ette ensimmäisenä me niin kuin hienoimpaan pihviravintolaan, missä tarjoilijat tulee ja kestää tuntitolkulla syöminen. Tulee 9 ruokalajia juuri nimenomaan. Se, että kun näkee ulkomailla, kun turistit menee McDonald'siin, jotenkin tuot helmiä sijoille, että miksi te teette? En käynyt muuten kertaakaan paikassa. Niin, mä kävin kerran Japanissa, että mä haluaisin maistaa, että onko se ihan samanlainen burgeri se oli. Taimasta saa kaljaa Mäkkäristä.
Ja Japanissa aikanaan polttaa tupakkaa sisällä, niin tuhkakupit. McDonald's. Mutta kyllä tota, siis sanotaan, että arkiruoka mentiin hyvin siellä basic kanariisilinjalla tai sitten paikallisia niin kuin safkoja. Ja sitten viikonloppuisin oli niin kuin yksi tai kaksi kertaa käytiin syömässä sit jotain hyvää. Ja silloin kyllä mä valitsin semmoisia länsimaalaisia, eli se oli burgeri tai pizza jossain niin kuin paikallisissa rafloissa. Koska se niin kuin, ihan se taimaalainen ruoka, niin se on hyvää semmoista mun mielestä arkiruokaa, mutta silloin jos mä haluan syödä niin sanoisin cheat mealin, niin taikkuruuasta ei kyllä löydy semmoista vaihtoehtoa, mikä mun mielestä vastaisi, tiedätkö, burgeria tai pizzaa silloin, kun sä haluat syödä oikeasti jonkun semmoisen niin kuin sun mielestä oikea semmoisen herkkuruoan. Ja se on vähän hölmä, että meillä Suomessa löytyy sitäkin enemmän sitä roskaruokaa. No täällä, sitä on kyllä joo. Täällä on joo, nyt oli jäänyt muuten verottajalle pizzeriotakin ihan hirveä. Ja veronkierto. 40% taisi olla se, mitä oli kärähtänyt veronkierrosta. Siellä on 5 miljoonaa. Oliko 127 ravintola tai tämmöistä? Oho. Oli käyty läpi, että joku oliko 40 kappaletta niistä ja niille 5 miljoonaa jaettuna. Mietin, se on aika iso setti. Voi. Siellä on joku, jollekin iso lasku nyt. Joo, että tota, kun näin niin kuin täällä Suomessa, kun kaikkea niin pirun kallista, sitten ruvetaan kikkailemaan, mutta sitten kun tulee rankkua, niin se tulee oikein kunnolla. Ulkomailla ei varmaan sitä juttua, että mä en usko, että siellä hirveästi... En mä tiedä, tuolla Taimassa varmaan kukaan maksa veroja, se on niin, ihan niin. Sanomattakin selvä. Ja, no, noissa hinnoissa ei voi maksaa. Ei, ja sitten niin kuin, okei, varmaan joku miettii toisin, mutta kun mä oon tuommoisessa köyhässä maassa, niin mä maksan kaiken käteisellä. Ihan vaan sen takia, koska mä tiedän, että se palvelu ei paljon maksa, tai ei paljon tästä omaan taskuun saa, niin maksanpa käteisellä, että saa ne muutamat lantit enemmän siitä versus sitä höylää korttia, mistä luultavasti joutuu maksamaan jo sitten niin kuin veroja, kun niistä tietenkin jää sitten kirjanpitoon merkintä, niin käteisellä. Ja kyllä, jos sä siellä meet johonkin pikkupaikkaan ja tarjoat korttia, vaikka sinne olisi korttimahdollisuus, niin kyllä ne katsoo sua vähän aikaa sille, että vitun runkkari. Niin, vittu, tästä menee 30. Hirveä huokasu tulee, niin kuin maksan kortit. Niin niille ei varmaan jää mitään siinä, noilla hinnoilla. Niin, kyllä mä maksan kaiken käteisellä siellä ihan vaan, että jos joku saa sitä muutaman lantin enemmän, niin se on. Miten siellä tiet ja muut? Missä kunnossa? Ihan hirveässä kunnossa. Niin kato sitten. Ihan hirveässä niin, kunnossa. Jos ei veroja makseta, niin sitten se näkyy muualla. Että, ja eihän siellä, jos itse satutat, niin aika kalliiksi tulee jo sen vakuutuksen. Niin varmasti joo. Tai se sanotaanko Pattajalle, mikä on vähän isompi paikka, niin siellä tieto oli ihan ok kunnossa. Ihan, ei todellakaan valittamista. No aika teräviä isoja kuoppia välillä, mihin, niin kuin, mutta sitten kun sä opit ne reitin, niin sä opit kiertämään pimeilläkin ne kuopat. Mutta sitten taas kun Samuilla, mikä on paljon pienempi paikka, niin se oli ihan kuin crossirata. Että se, meilläkin oli semmoinen isompi skootteri, mikä on jo semmoinen ihan semivakaa ajaa, mutta kyllä siinäkin tuntui, että niin kuin pitäisi olla 10 senttiä korkeimmat jousit ja iskuvaimennus tässä näin, että se ei, niin kuin, ei väänny se pyörä kohta. Siellä oli aivan hirveässä kunnossa, mä en ymmärrä, miksi ne on päästänyt niin pahaan kuntoon. Ihan ne vilkkaimmat tiet siellä rantakaudella. Niin, jos ei kukaan maksa veroja, niin mistä? Niin, se, no niin. Joo, totta. Ja sitten siellä oli kaivon kansia, tiedätkö, nyt niin kuin, muutaman kerran, kun sä näit, että joku auto ajaa kaivon kannen päälle ja se, tiedätkö, pyörähtää niin kuin auki tai hyppää pois paikaltaan, niin oppi aika tehokkaasti kiertämään kaikki kaivon kannet ja kaikki metalliset luukut, mitä löytyy, koska niitä vähän väliä näkyy, että ne on hypännyt pois paikaltaan, tai se kun ajat, niin se nurkka pettää siitä. Ja niin tuli kierretty aika tehokkaasti sitten. Tota. Jos koottelua on semmoisen vetäminen vähän eri kuin autolla. Se eturengas, kun haukkaa siihen isoon tota, monttuun, niin siinä saat, et kerkeä kissaa sanomaan. Skootteri on varmaan siellä way to go. On ihan ehdoton. Mietittiin vähän autoa, mutta sitten niin kun, siinä ei mitään järkeä. Sun pitäisi niin tarkkaan katsoa kellosta, että mihin aikaan sun kannattaa lähteä ja mihinkin. Koska sitten kun sä lähdet väärään aikaan, niin noi tiet niin tuntuu, että okei, Pattajalla oli taas asiat vähän paremmin. Siellä oli, ne oli älynnyt, voi tehdä useamman kaista vierekkäin. Mutta Koh-Samuilla se on varmaan ne tiet on mitoitettu joskus silloin, kun siellä ei käynyt edes turisteja. Ja nyt siellä käy varmaan miljoonia turisteja vuodessa, niin sitten ne on edelleen ne tiet silleen, että yksi auto mahtuu menemään kerrallaan. Ja se voi olla silleen, että Skodella ajat 5 minuuttia johonkin paikkaan autolla, niin saat se 15-20 minuuttia vaan seisoskella siellä. Ei tässä liiku mihinkään, kun siinä on kilometri jono edessä. Niin skootterilla toi on niin kuin tosi kiva toi kulttuuri siellä, koska se on niin kuin ihan päivänselvä asia, että skootterit menee just siihen tahtiin, kun ne mahtuu menemään. Aina jätetään tilaa. Suomessa kun alat oikumaan, tai mä luulen, Suomessa on varmaan kyllä ihan siis kiellettyäkin varmaan pujotella siellä, mutta siis se, sua ei varmasti katsota hyvällä, jossa moottoripyörällä vetelet vähän pientareen puolelta, niin kyllähän siellä on martit ja marjatat, niin jos ei tötti paina, niin varmaan omassa mielessään kiroille, tu mikään kyrpä, että kyllähän, ajaspa ojaa. Mutta kyllähän se vähän täällä Helsingissä, tai tuolla Helsingissä, niin
sillä ärsyttää, kun on moottoripyörät, kun ne menee siihen kaksi kaistaa, sitten näkyy, että ne taiteilee siitä. Joo, joo. Että koko ajan, kostas liippaa jonkun kyljestä tosta. Joo, jonkun... kyllä se harmittaa sitten, jos kolisee. Joo. Niin, että kun koko ajan ne menee sillä että ne hyvä, kun ne mahtuu, että sitten menee se kärkeä, ne painaa, menee siitä, niin jotenkin sillä että no, onko se, nää on kamala kiire nyt sitten, että tuossa kuitenkin voi käydä jotakin, no, niin, se kaadut sinne. Eli sä oot se valittaja. Mä en valita, mutta siis sillä lailla vähän, että... Joo, mutta se on Suomen kulttuurissa se on, että se ei ole silleen niin kuin meidän mielestä ok, mutta taas Taimassa on, niin kuin, se on ihan, skoottereille on tehty sinne, kun on liikennevalot, sit on autolle se sulkuviiva tai se pysähdysviiva, niin siihen aina jätetty pari metriä ja siinä lukee vielä, niin kuin, että moottoripyörille. Eli on tarkoitus, että kaikki skootterit tulee sieltä välistä ja ne pystyy vetämään autojen eteen, ettei niiden tarvii mennä esimerkiksi suojatielle, että jos siinä olisi... Siinä on se autojen pysähdysviiva ja sitten suojatie, niin sitä se asettaa sen skootterilta vähän huonoa asemaa, mutta siinä on jätetty sitten parin metrin ruutu, eli kaikki tulee väleistä ja asettautuu siihen skoderuutuun, ja kun valot vaihtuu, niin kaikki lähtee. Et se on siellä niin kuin täysin, niin kuin, että näin se pitää mennä, ja sen takia skootteri on ihan niin kuin ykkösvaihtoehto siellä. Se oli Vietnamissahan se skootteritouhu oli aivan siis levoton, aivan levotonta. 40 miljoonaa skootteria maassa, ja... Aivan siis se oli sustaan nähtävyys, että joo, minkälaisia viritelmiä voi olla, että ton kokoinen lapsi menee ilman kypärää, joo, ja kun ei tehdä kypäriä, mikä on niin pieniä, niin sitten niillä ei ole kypärää. Joo. Kaikki kaasupulloja kyydissä ja keihäitä. Ja, mutta miten näkee ihan uskomattomia. Joo, aivan älytöntä. Että. Ja Taimassa on laki, että siis kuskilla pitää olla kypärä, mutta kellään muulla ei tarvitse olla. Mitä järkeä? No. Joo, että kuskilla on kypärä, ja jos on niinku kyydissä joku, niin sillä ei tarvitse olla kypärää. Mä mietin, että onko se niinku vähemmän se arvokas se ihminen, kuka siinä takana, vai jos noin nyt mällään, niin kyllä niille suurin piirtein kummallekin käy niinku yhtä pahasti. Ja sitten siellä näkyy ihan uskomattomia niitä, siis semmoisia niin tietenkin ei voi tarkkaan sanoa, mutta silleen, että se on varmaan 80-vuotias lapsi ja ne ajaa yksin siellä skoottereilla ilman kypärää, niin kuin katsovat herraa, isää, niin kuin, että tämä on niin villi tämä viidakko. Mutta kyllähän niin mä sen verran statistiikkaa katsoin, että 20 000 ihmistä kuolee Taimassa joka vuosi liikenteessä. Se on puolet siitä, mitä Suomessa kuolee ihmisiä koko vuoteen. Joo, 20 000 ihmistä liikenteessä. No joo, ehkä tässä... Okei, onhan siellä ihan hitosti enemmän jengiä, joo, niin. mutta siitä huolimatta niin kyllä se on aika runsas määrä. Niin. No prosentuaalisesti liikenneonnettomuudet varmaan on huomattavasti korkeampi näissä maissa, missä liikennesäännöt on vähän... On varmasti. Joo, Vietnamissa oli semmoinen, että punaiset valot tarkoittaa, että ei sieltä pysähtyä, mutta sieltä saattaa joku tulla. Mä kysyin, että missä menet punaisista koko ajan? Sitten ei se ole kielletty, mutta siinä pitää vaan katsoa. Että niin, että sitten niin kuin sua varoitettiin. Joo. Taimassa saa mennä, niin kuin, kun ajetaan niin kuin vasemmalla kaistalla, niin saa kääntyä vasemmalle aina punaisin. Eli jos on punaiset valot, mutta sä oot kääntymässä vasemmalla, eli sä pysyt koko ajan sun omalla kaistalla, eli sä et ylitä vastaan tulevien kaistaa, niin sä saa aina mennä omalla niin kuin vastuulla eli varovuudella. Eli sä vaan katsot, että tuleeko sieltä, jos mahtuu, niin sä voit aina kääntyä vasempaan. Ja silleen ne moni tekee sitten, että jos sun pitää ajaa suoraan, siinä on tämmöinen nelihaaran risteys, ja palaa punaiset, niin ne kääntyy eka vasempaan, tekee U-käännöksen ja kääntyy vasempaan, niin sitten ne pystyy menemään siinä. Mutta se ei ole vissiin niin kaikkien mielestä ihan ok, mutta sillä tavalla huomasivat, että taksit tekee, että kellä on kiire mennä. Niin nämä kulttuurierot on hurjia. Mä muistan tämmöisen episodin Japanista, kun me mentiin yöllä, käveltiin Harasukusta tuonne Shibuyaan, ja siinä on semmoinen 5 metrin suojatie keskellä yötä, jossa oli punainen valo kävelijöillä päällä, ja siinä seisoi yksi tyttö. Ja mä mentiin siihen viereen, mä seisoin siinä, kunnes se vihreät vaihtui. Ei ketään missään, ei mitään, 5 metriä pätkä, ei autoja mitään missään. Silti ne odottaa sen vihreän, vaikka sä voit 2 askella hypätä siitä. Joo. Ne ei mene sitä punaisista, koska se on heillä kiellettyä, niin, ja sääntö. He pysyvät se niin siinä ruodussa, kun voi pysyä, mikä on tietysti hyvä asia, mutta sitten joskus tuollainen soveltaminen kyllä tekee liikenteestä huomattavasti joustavampaa. Niin, mutta jos Japanissa on taas tuommoinen vähän niin kuin kulttuuri, että säännöt on tosi niin kuin niitä arvostetaan, niin ehkä siinä on yksi syy, miksi se on niin edistynyt maa ja miksi se on semmoinen, ja sitten Taimaa on taas sitten semmoinen, minkälainen. No totta kai siinä on paljon asioita, mitkä muut vaikuttaa, mutta yksi semmoinen niin kuin isossa mittapuussa, että jos aina vedetään hälläväliä meiningillä, niin kyllähän se niin kuin meininki on sitten vähän hälläväliä. Onko Taimaassa julkista liikille, että minkälainen se on siellä? Niin kuin linja-autot? Hyvä kysymys. Linja-autossa näkyy vaan, ja tämmöisessä kuorma-autojen kyydissä näkyy menee vaan tosi paljon niin kuin paikallisia niin semmoisia työmiehiä, eli semmoisia niin kuin
jonnekin Raksalle ne kuljettaa isolla. Lavalla siellä? Joo, lavalla yleensä ne jengi seisoo siellä. Ja sitten ehkä enemmän mitä näkyy niin kuin busseja, niin ne näkyy, ne on kaikki vaan täynnä turisteja. Mutta semmoista, niin kuin, että olisi paikallinen joku bussiverkosto tai joku vastaava näissä niin kuin pienemmissä mestoissa, niin en kyllä niin kuin pistänyt merkille. Takseja tosi paljon, mitä käytetään, ne käy siellä. No vähän paikkakunnasta riippuen, mutta siis esim. Pattajalla, niin se on niin naurettavan halpaa, että siinäkin sit sä vaan mietit, että miten tämä on mahdollista. Ja Bangkokissa myös. Koh Samuilla oli eri asia, koska niillä, se on pieni saari, niin niillä on täysin omat säännöt siellä. Ne taksikuskit on niinku keskenään päättänyt tietyt hinnat, ja sillä sipuli ja ulkopuolista ei tuuttaisi, ne saa turpaan sitten. Mutta sitten kun mennään isompiin paikkoihin, missä mennään enemmän sääntöjen mukaan, niin Bangkokissakin me mentiin salille, sinne oli ehkä 10 kilometriä matkaa, mutta se matka vei joku 40 minuuttia, koska siinä oli niin hullut ruuhkat, ja se maksoi tyyliin joku niin 3 tai 4 euroa, se saakelin puolen tunnin matka. Siinäkin alkaa vaan miettimään, että polttoaineet, se itä auto, se kuskin palkka, niin en mä vaan millään matematiikalla saanut selvää, että miten se on mahdollista. Jengi käyttää tosi paljon takseja, koska ne ei oikeasti ne ei maksa yhtään mitään. Onkohan se... No, ehkä tämä on turha spekulointi, että onko valtiolla jonkunnäköiset tuet, että se tienaavat jonkun muun asian kautta, jonkun pykälän kautta tienaavat rahaa, koska eihän se ole mitään järkeä. Ei, mutta siis ainahan noille, kun se on niin, mua säälittää maksaa niin vähän, niin totta kai siihen heitetään, sä voit heittää tuplana sen maksun, ja se on edelleen ihan superhalva, ja se saa siitä sitten niin kuin vähän perheelle jotain vietävää, mutta on se kyllä, niin kuin, kyllä mä monta kertaa mietin noita, niin kuin, että miten tämä on mahdollista, koska esimerkiksi jos taksia mietitään, niin polttoaine ei ole sillä erityisen niin kuin halpaa, se maksaa reilun euron litra, eli ei se ole mitenkään niin kuin sille, että se maksaisi 20 senttiä siellä, vaan euro. Sitten sulla on ihan ok hieno auto, se on maksanut monta kymmentä tuhatta. Sun pitää maksaa itsellesi liksaa, tai sitten jos sä oot renki, niin sun pitää maksaa sitten niin kuin, tietenkin siivu vielä omistajalle, ja sitten jos se oikeasti puolen tunnin matkasta sä maksat muutaman euron sille, niin en mä... Mä oon aika huono matematiikassa, mutta kyllä mä tossa tuli lopputulokset, mä en saa semmoista toimivaa kaavaa. Mutta sitten ne ajaa oikeasti jotain 15 tunnin päiviä niin kuin joka ikinen päivä. On se karu kyllä niin kuin siellä. Niin, siellä ihmiset tekee, mä muistan Vietnamissa, kun siellä seurasi turisteja semmoinen pikkupoika vaan kanssa. Mm. Ja hänelle maksettiin joku kolikko sitä, että hän punnitsi ihmisiä. Joo. Ja ihan vaan, ei muuta kuin vaan punnitsimaan. Niin kuin, joo, ihan vaan. Se laittoi sen maahan ja paljon painot ja sitten se annoit sen rahaa siitä. Joo, ja se oli joku dollarin verran, mitä siellä vai mikä perun raha siellä oli. Ei kun se oli Kiinassa, oli taaloja Hongkongissa, mutta niin se oli, että ihmiset tekee mitä vaan, että ne selviää. Että se on. Mä en tiedä itse, onko tuossa painon mittaamisessa nyt joku juttu. Mä en ole sitä selvittänyt niin kuin Aasiassa, jossa sanoit, että oli tämmöinen poika, mikä vaan punnitsee ihmisiä, koska Thaimaassa niin jokaisen, lähestulkoon jokaisen 7-Eleven, eli tämmöisen lähikaupan pihassa, on puntari. Ja sä laitat sinne, mä en paljon maksaa, se 5 patia vai 10 patia, sä laitat kolikon sinne, ja sit sä voit punnita itsesi. Niin mä niinku, miksi? Se joku juttu sitten? Miksi? Ootko nähnyt S-Marketissa sille, että sulla on puntari siinä, ja siinä ei ole mitään muuta funktioa, vaan että sä voit vaan katsoa, paljon sä painat, koska ei nyt kukaan mitään ruokaostoksia siinä punnitse. Kyllä se on varmaan, se oli henkilövaaga. Onkohan se sitten joku juttu? Toi pitää vähän selvittää, kun se on, mä oon ennenkin ihmetellyt, että miksi. Miksi joku haluaa mennä kaupassa käydessä? Katsoa, että onko vähän painavempi kaupasta tulon jälkeen vai? Joo, mä otin kuvankin sitä pojasta, se henkilövaaga kainalossa. Ja sitten se meni siellä ja juoksi ihmisten luo. Ja sitten hirveän moni astui sen vaan päälle. Joo, no se on lähinnä varmaan vaan sit sympatiasta tietysti sitä niin, poikaa kohtaan. Niin toki mutta ehkä mut hei, jos joku tietää kuuntelijoista, että onko Aasian maissa niin kun tuolla painon tarkkailulla joku isompi syy, niin saataisiin tälle mysteerille selkeys, mutta se on outoa. Joo, ja minkä takia niillä kotona vaakaa, miksi se on siellä? Joo, miksi ne haluaa maksaa? Niin. Tai sitten ehkä se on se, että se vaaka maksaa sen verran paljon, niin, että ne ei halua sijoittaa, vaan sitten kun pitää tsekata se paino, jostain syystä, niin sitten se mennään siihen kauppareissun yhteydessä tehdä ja merkataan sinne omaa vihkoa, että nyt kiloon on noussut viime vuodesta. Tai sitten niillä on tehty se, mitä Suomen pitäisi tehdä, että joku painoindeksivero. Kyllä, se olisi kyllä tosi kova. Se olisi tosi kova. Mä olen kyllä tuon kannalta, että tätä menoa, mihin tämä maailma on menossa, niin olisi ihan hyvä, että jonkinnäköinen pieni suodatin laitettaisiin siihen, että saa lihota, mutta siitä vähän sitten.
Alvithan nyt taas pärähtää ylöspäin. Kyllä, kyllä. Ei tässä jaksa enää edes hirveästi sille yllättyä. Mä mietin, että tässähän pitää vaan miettiä, että nousee vaan 1,5. Että mietitään se niin kuin sitä kautta, että nehän olisi voinut nostaa sen paljon korkeammallekin. Niin, ja 10% taitaa muutua 14 pinnaa, että se rankaisee vähän enemmän. Mä en tiedä, mä en ole vielä niin tarkkaan kattonut, että siis kuntosaleista maksetaan 10 pinnaa. Se on palveluammatteihin, eli leffaliput, PT:t, parturit ja muut taita ottaa. Makeisvero tulee nostamaan noin 30 senttiä karkkipussihintaa. Mun mielestä makeisvero, alkoholivero, tupakkaan liittyvät, kaikki tuommoiset haitalliset nouskoutta 100 eurolla vaikka kilohinta. Mm. Siis se olisi ihan niin kuin mahtavaa. Ja silloin kun minä sen pussin karkkia haluan syödä, mä ihan mieluusti maksan siitä 50 euroa vaikka, koska mä tiedän itse, että se on, niin kuin, se on huonoksi mulle, jos mä sen haluan tehdä, niin mä mieluusti maksan. Mutta sitten jos aletaan kajoamaan liikunta-alaa, eli se mikä niin kuin tekee kansanterveydelle oikeasti hyvää, niitä palveluita aletaan nostamaan. Ja siis varmaan on paljon muitakin, mutta tämä nyt lähinnä kun koskettaa minua, niin mä en ole varma nouseeko ne, mutta siis se on kyllä niin kuin siis tyhmintä paskaa ikinä alkaa nostamaan kuluttajille hintoja semmoista asiasta, mikä tekee isossa kuvassa tosi hyvää niin kuin yhteiskunnalle. No, milloin sä oot kuullut, että ne järjellä näitä asioita jotakin laisia? Niin, niin kyllä. Ei tehdä tuossa mitään järkeä. Mä en usko, että... korona... Saanko sen sanoa? Kyllä se nykyään saa sanoa. Korolla-hommassa, niin kyllähän siinäkin nähtiin just se niin kuin ihan päättömyys, että tota, baarit saa pitää auki, mutta kuntosalit ei saa. Niin kuin, kyllä niin kuin siellä... No, en sano mitään. Seuraava aihe. Joo, mä en usko, että se nyt taitaa ihan kuntosalijäsenyyksiin tai tämmöisiin. Mm. Mun mielestä oli palvelu, nimenomaan palveluihin, eli tämmöiset, niin kuin PT on eri asia, se on palvelu. Mä veikkaan hieronat ja muut. Hieronat taitaa olla jotenkin tosi alhaista. No alvi nollaa, jos sulla on tutkintosia. Joo. Mä en tiedä, iskeekö siihen, mutta onhan toi huono, jos tosiaankin lähdetään näitä terveyspuolen juttuja rokottaa entisestä. Että ihmiset, onko sitten kohta mukavampaa istua himassa, että säästää rahaa? Mm. No, sanotaanko, että ei spekuloida sen enempää kuin ei tiedetä, mutta toivotaan, että tämä ei liity asioihin, mitkä tekee ihmisille hyvää, vaan nostettaisiin niitä nimenomaan tosi rankasti, mitkä tekee huonoa, mitkä liittyy vaikka, niin kuin, no en mä tiedä, vähän vaikea varmaan luokitella, mikä on huonoa ruokaa ja mikä ei, koska kaikki nyt menee saman prosentin alle, mutta kaikki mitä voidaan, onko se makeiset ja onko se tupakka ja onko se alkoholi, niin ei mun mielestä vaan... No en mä tiedä, saako tätäkään toivoa, koska moni elinkeino on siitäkin kiinni, mutta ehkä jos mietitään vaan tämmöistä haittapuolia, niin olisi hyvä rankasta niissä, mitkä oikeasti on huono ihmiselle. Mä ostin tupakkaaskin viimeisen 4,95 € silloin, kun mä lopetin tupakoinnin, niin on 15 vuotta sitten. Nyt joku sanoo, että se maksaa 10. Joo, taitaa olla varmaan. Eli 100% nousuu, mikä on tosi hyvä. On hyvä. On ilmeisesti. Vähentänyt tupakointia Suomessa. Kyllä mä luulen, koska jos sä oot oikeasti kunnon nortin imiä, niin alappa laskemaan vuositasolle, jos sä oot semmonen ihan perusduunari, kellä jää se satanen fikka, niin kyllä 3 se alkaa... 3 kuussa. Niin, ei sulla ole varaa enää polttaa. 300 tekee, se on 3600 vuodessa, että se on etelän matkan verran tupakkaa keuhkoihin. Niin... Toi on sairaan hyvä homma, mihin toi on mennyt. Ja ne on otettu pois näkyviltä ja toivon mukaan jossain vaiheessa täysin savuttomaksi menee, koska on se niinku tyhmää myydä tuotetta, mikä on vaan niinku oikeasti, ei mitään muuta myydä kuin epäterveyttä askissa. No moni, toki moni muukin asia on no, samaa. Onhan meillä paljon, mutta liikaa kaitsemista, mutta kyllä toi rööki nyt on vaan todistettu aika vaaralliseksi meille. Mutta hei, sulla tuli tää Thai-boxingi tähän, sä downgradasit vähän podausta ilmeisesti. Siitä otit tämmöisen toisen elintapaharrastuksen siihen. Mikä tää juttu? Lähtikö se itse Thaimaassa kipinä siihen vai? Kyllä se lähti, kun mä tiesin, että nyt tullaan olemaan pitkä aika reissussa. Ja tietysti Thaimaassa on kansallislajina tämä thaiboksi, eli täällä samalla tavalla kuin täällä pelataan junnuna lätkää tai jalkapalloa, mikä on hyvin yleinen, niin siellä on thaiboksi on se, että sinne pikkujunnut menee ja aletaan mätkimään sitä 5-vuotiaana. Niin kun tiesin, että siellä on tosi paljon tätä mahdollisuutta harrastaa, ja mä mietin, että olisi kiva saada joku semmoinen harrastus tuohon kylkeen, millä saisi monipuolisuutta. Et nyt on tullut käyty se 17 vuotta puntilla ja ei ole hirveästi tullut tehtyä mitään muuta. Okei, lihaskunto on varmasti keskimääräistä paremmalla tasolla ja voimatasot. Mutta sitten kun pistetään mut tuohon lenkkipolulle ja sanotaan, että otetaanpas täällä ne mittarit, missä kunnossa se, niinku, millä tasolla sen kunto on niinku, sitten vaikka kestävyyspuolella, niin se on sit täysin joku tyydyttävä varmasti. Niin mä kelasin, että haluaisin saada kropasta toiminnallisemman, kestävyyskuntoa ylöspäin, kehon koordinaatiota parantaa, eli oikeasti on semmoinen niin toiminnallinen kroppa, niin siinä mä mietin, että on kiva ehkä aloittaa semmoinen laji, mikä on niin mielekästä tehdä
ja samaan aikaan noin kaikki tapahtuu siinä. Kun että mä vaan lähtisin lenkkipolulle ja alkaisin venyttelemään, niin joo, varmasti ajaa ihan kivasti asiassa, mutta mä en nauti sitä pätkääkään. Kuten Seth Ferosi sanoi, functional and fuckable. Joo, just näin. Se on aika hyvä yhdistä. Ehkä semmoinen tavoitteena. Lähtikö se heti laukalle, että siis ihan oikeasti, ihan tosissaan areenaa sitä tai boxingia? No siis, toi tuli mukaan vasta sitten, niin kun oli enää tyyliin alle 3 kuukautta reissuun jäljellä. Eli se alku meni vähän sitten, niin mä katson se ensi viikolla, että perus ensi maanantaina. Sitten meni 5 kuukautta sinne, että ensi maanantaina varmaan. Mutta sitten lopussa mentiin Jasminin kanssa sitten se kahdestaan kokeilemaan ekaa kertaa. Ja Jasminilla ei ehkä ihan niin purassu se kärpäne siitä, että se sanoi, että ei varmasti kyllä tule toista kertaa. se vähän kyykytti se koutsi silloin, että halusi varmaan antaa semmoisen elämyksen. Eli no vähän sama kuin joku tulisi ekaa kertaa salille ja pistetään kyykkäämään ihan sikaa kovaa, niin joku oikein kova tyyppi saattaa saada siitä se kiksit, mutta se herkempi saattaa olla silleen, että okei, tämä ei todellakaan ollut mun juttu, niin siinä saattoi käydä vähän tolla tavalla. Niin, kyllä mä innostuin, siitä tuli niinku tosi semmoinen niinku purassa, niinku, että vitsi miten kivaa sporttia, ja sitten mä tiedän, että tämä tulee tekemään myös tosi hyvää sitten niinku kokonais, sanotaanko niinku terveydelle ja kunnolle. Ja siellä mä kerkesin sitä varmaan vajaa 3 kuukautta reenaamaan, mutta siis kävin sen 3 kertaa, ehkä 4 kertaa parhaimmillaan viikkoa, ja sitten siihen piti kuitenkin ne 4-5 punttireeniä kanssa mahuttaa sitten vielä. Eli en halua missään tapauksessa jättää treenaamista niin kuin pois tai jättää sitä mitenkään sivualalle. Se tulee olemaan aina punttireenaaminen se ykkösjuttu, mutta mä halusin siihen sen kakkosharrastuksen, joka nyt jatkuu vielä Suomessa, tai jatkuu Suomessa ja käy sen 3 kertaa viikkoa. Porvoossa on varmasti joku seura. Joo, Porvoossa on aika tuore semmoinen vapaaottelusali nimeltä MMA Lab, ja siellä se on vapaaottelusali, eli se on se, mikä mua ei välttämättä tällä hetkellä ainakaan kiinnosta, mutta kumpikin näistä valmentajista on itse aloittanut Thai Boxingissa kilpailu siinä, eli se pohja löytyy hyvin myös sitten käytännössä tuohon niinku kouluttamiseen tai niinku Thai Boxing koutsaamiseen myös, vaikka heillä se ihan se pääjuttu onkin se vapaaottelu. Yeah. Niin. Mutta se on ollut kyllä tosi kiva, ja siinä on semmoista, niinku, on kiva ollut löytää ehkä se, niin kuin se semmoinen, niin kuin, en mä sano, että liikunnan ilo olisi treenaamisesta, punttireenaamista hävinnyt, mutta se uutuuden viehätys on ehkä, niin kuin, no säkin tiedät, sille jokunen aika sitten varmaan lähtenyt. Se on kivaa, mutta se on rutiininomaista tekemistä. Treeni, kun saa pumpin päälle, se muuttuu aina kivaksi, mutta monesta se treenille lähteminen voi olla vähän silleen, että no. Niin, se on semmoinen vähän. Sinne mennään. Niin, joo, se on elämäntavaksi muuttunut, ja se on kyllä. vähän. Joo. Itselleen vähän pakollista, että se on mentävä vaikka, niin siitä on tehty aina, ja se tekee kuitenkin periaatteessa hyvää. Se huono tulee, mieli tulee sitten viimeistään parin viikon jälkeen, se ei ole käynyt, alkaa tulla huono morkkis, mikä, kyllä. En tiedä, onko se terve ajattelumalli vai kyllä, mikä, mutta jos se ajaa reenaamaan, niin on se ihan hyvä juttu. Äärimmäisen hyvä addiktio. Ja just ehkä niin kuin itselläkin, niin 10 treenistä, niin 2 kertaa mun mielestä on kiva lähteä salille. 8 kertaa on silleen, että mä tiedän, että mun pitää mennä. Mut 10 treeniä 10:stä, kun mä oon tehnyt sen, niin mulla on se fiilis, että ihan sika hyvä juttu, että kävin. Eli kun ton tiedostaa vaan, niin se ruokkii, vaikka se sinne lähteminen ei välttämättä ole se semmonen, niin kuin, että jes, että mun sukat pyörähti jaloissa. Mut nyt vielä toistaiseksi toi Thai Boxing on semmonen, että sinne on joka kerta, sinne on ihan sika kiva mennä, ja se on kivaa. Kyllä mä tiedän, että totta kai siitäkin häviää se terävin innostus sitten, mutta nauttii niin pitkään, kun siinä on se. Mä luulen, että varmaan sulle, kun sä aloit heittämään frisbee-golfia, kun siihen pääsi vähän jyvälle, niin on kaunis kesäpäivä, niin sinne on kiva mennä. Ei silleen, että vitsi, mun pitää mennä nyt. Ei se. Ehkä nyt sä oot treenannut jo niin pitkään ja paljon, niin se voi ehkä vähän laimentua, mutta varmaan alussa, niin en tiedä, en voi sun suulla puhua, mutta luulen, että siinä oli semmoinen, että jes. Eikö se ole mennyt pahemmaksi, vaan se on tosi, koukku tavallaan. Ja sitten se oli hyvä, kun olin just kisoissa tuossa ja semmoinen virallinen kaveri. Mä pelaan semmoista liikaa nyt, mikä kestää 6 viikkoa. Ja okay. Sattuu, sama tyyppi tulee monesti samaan pooliin, 4 heittäjänä per 4 ryhmissä mennään pitkin rataa. Ja, niin se sanoi siinä viime, justiin toissapäivänä oli kilpailut, niin, että hänellä on hirveästi töitä ja kaikkea ja lapset. Ja hän tulee tänne, niin hän rentoutuu. Kyllä. Ja kyllä se on tosi terapeuttista, kun sä lähdet kavereiden kanssa pelaa ja kaikki kuitenkin pelaa, mutta samalla höpistää, jutellaan kuulumisia ja nauretaan ja vitsaillaan ja vedetään rataa. Ja sitten tiedät, että samalla aikaa sä kuitenkin teet hyödyllistä liikuntaa ja oot luonnossa. Ja
niin kyllä siitä on tullut semmoinen tosi, että en mä nyt ihan mielellään sitä lopettaisi. Joo. Lopettaiskaan, että sitten se kehittyminen myös on pikkainen käydä koko ajan ylöspäin, se on kiva huomata kuitenkin siinä, niin että kun taas podaus on sitä, että sä enemmän ylläpidät enää, ja ei ole tarvetta eikä haluakaan tehdä hirveät massanousuja, jos tiedät, että sieltä tullaan alas joka tapauksessa, plus just on epäterveellistä, ja, niin se ei ole semmoista niin kuin tasasta ylöspäin menoa enää, niinpä, vaan semmoista niin kuin ylläpitoa ja elämäntapa enää, että käydään reenaamassa, kun tykkää siitä kuitenkin pumpista ja muuta, mutta kyllä tämä Fripasilla ihan mielenkiintoista on. Terapeuttista ja koukuttavaa. Mitkä oli domsit, mitä ikinä ennen ollut tullut, tuli tästä taipoksingista? Alussa varmaan tuli joku paikka pirunkipeeksi, mitä ei tullut. Joo, siis forkut meni ihan umpijumi, kun pitkästä aikaa joutuu oikeasti painamaan nyrkin niin kuin oikeasti kovaa, koska sä lyöt, että sun ranne ei ole löysänä. Forkut oli ihan kuin olisi jotain motocrossia ollut ajamassa. Ja ihan niin kuin herra isä. Muuta hirveästi ei tullut väsymys tietenkin kropassa, koska teet semmoista, mitä sä et ole tottunut, niin se tuntuu voimattomalta, mutta ei silleen, että lihakset olisi mennyt oikeastaan kipeäksi, koska ei siinä tehdä vastusta vasten mitään, vaan nehän on vaan semmoisia, niin kuin, mutta sitten taas, mitkä oli niin kuin ihan sikakipeet ja on siis edelleenkin, niin kun sä potkit väärin, sä potkit sun varpailla, sä potkit sun jalkapöydällä, ne saattaa olla monta viikkoa kipeät, ne ei kunnolla kestä kävellä, kun sun nilkka on, tiedätkö, mennyt asteen liian pitkälle taipunut, ja sääret ihan mustelmilla, varpaat monta kertaa ihan niin kuin ukkovaros ihan mustana, kun sä oot vahingossa potkaset väärään kohtaan sillä täysin. Ja sitten mä loukkasin mun kyljen, eli tässä huomaa sitä, että kuinka niin kuin vähän semmoista toiminnallisuutta ja notkeutta on kropassa, eli mä vaan löin. Eli mua ei lyönyt kukaan, vaan mä löin itse pistareihin. Teet voimakkaan kiertoliikkeen, niin tuli tosi voimakas semmoinen viiltävä kipu tuohon kylkeen. Sitten mä vaan mietin, että mä ikään kuin kelasin, että tiedätkö, jos olet joskus oikein hengästynyt, niin sulla saattaa alkaa pistämään kylkeä. Niin mä ajattelin, että se on varmaan tämä vaan. Sitten mä jatkettiin hetken päästä, että nyt ei niin kuin oikeasti mä pysty kiertämään ollenkaan. Ja siis se oli semmoinen kuukauden verran oikeasti akuutisti kipeä, että jos aivastus tuli, niin mä aloin niin kuin toivomaan, niin kuin, että äkkiä nenästä kiinni vaan, että mä kerran aivastin, ja se oli niin voimakas kipu, että mä menisin alkaa itkemään, vaan mä vaan jähmetyin, että siellä tuli joku, tiedätkö, joku lihas niin kuin oli vähän revennyt. Vielä 3 kuukauden päästäkin, kun mä aivastin, niin se pisti, mutta se ei enää pistänyt niin pahasti. Sitten mulla oli joku 1,5 kuukautta, mä en voinut juuri mitään niin kuin kiertoliikettä tehdä, niin tommosia niin kuin yhtäkkiä niin kuin rupesi huomaamaan, että se kroppa on oikeasti aika jäykkä, ja ehkä olisi ihan hyvä alkaa tekemään jotain muutakin kuin vaan yhtä jäykkää liikettä. Oh, se on tosi vahva tohon suuntaan, mutta ootapa kun teet jotain muuta, niin huomaat, että saakeli. Tätähän mä sanoin jollakin videolla, että kehonrakentajien pitäisi tehdä sitä keppijumppaa. Joo, ihan monipuolisia liikkeitä. Ihan sen takia. Crossfitista vaikka jotain liikkeitä ja tehdä niitä vaan semmoisena jumppaavana, eli sä tottusit, että tulee kiertoa ja vääntöä, mutta no. Mullahan kävi hauska juttu alussa tuossa Fripassa, kun heitti väärällä tekniikalla. Joo. Niin mun oikea kylkilihas kasvoi merkittävästi. Se näkyy, mä katsoin peilistä. Pullottaa what the fuck? Mä olin, että ei, tää on hyvä. Että ei todella haluat kylkilihasta. Ei, no. Joo. Ja se meni takaisin sitten normaali kokoonsa, kun mä teknisesti en enää heittänyt. Mä heitin jotenkin hyljällä sen kierron ja se korakaan pitäisi mennä niin. Okay. Se oli kauhean. Mulla oli ihan domseis koko ajan toi oikea puoli. Mä mietin, millä mulla tavalla mä saan muihin lihaksiin vedettyin tai silleen, että kasvoi siis niinku, joo. Otti niin kuin, mä oon käsittänyt, että miehillä tietyn jälkeen alkaa helposti keskivartalosjakso ottaa. No monesti ihan podauksessa nähdään sitä. Joo, että se jotenkin se niin kuin ottaa herkemmin, että vittu kasvaisi tuolla vahingossa joku ihan helvetistä. Raajat pienenee, keskivartalo levenee, se on aina hyvän näköistä, aina sitten no, uran loppupuolella sitten häntä comebackkeja silloin 50-vuotiaana, niin silloin olisit jättänyt vaan tekemättä. Mä olen tekemään helvetissä forkkoja tässä Henkan kädenvääntöohjeilla, ja mulla tuli yksi uusi lihas tuohon toi. Joo. Toi ilmestyi tuohon Rakki Radioksen viereen, tuollainen pitkä soiro. Mäkin haluan uusia lihoja. Se ilmestyi siihen 3 viikossa. Mä mistä vitusta? Sitten mä yritin kaikilla lihaskartoilla katsoa, että mikä se on. Ei saa se, tuossa on niin monta lihasta, että ei se ole selvinnyt. Jätkällä on kehittynyt joku ylimääräinen lihas. Joo, tuli, joo. Ja mistä se mikä on tullut se lihas? Onko silleen, että se on vaan tuossa oikeassa kädessä? Mistä se mikä on? Kyllä se on vasemmaskin, mutta se ei ole niin iso vasemmaskin. Joo. Mun pitäisi varmaan alkaa rytmittää tasapuolisesti. Niin se pitäisi kolmea. Joo, vasemmallakin. Niin kuin naapuri tekisi. Niin, joo. Totta. No niin, joo.
Hei, tatuoinnit. Mä en muista, että sulla olisi ollut jaloissa mitään, kun sä lähdit. Oli siellä. Mutta ei ollut... Eikö sulla jossain vaiheessa ollut pelkästään yläkeho? Oli joo. Ja sä sanoit, että sä et ole vielä miettinyt. Että Mä aina mietin aina edellisenä päivänä, että mitä tehtävä. Joo, mutta sä et ollut valmistautunut ottamaan... Kyllä se oli suunnitelmana, mutta... Niin, että sitten kun yläkertaan... Joo, eka yläkroppa valmiiksi ja sitten niin kuin jaloista ja moni josta on kysynytkin, että miksi teet tolleesti noin. Mutta siis, no, se on minun tyyli tehdä niin kuin sitä kokonaisuutta, että sitä tehdään vähän semmoisessa niin kuin järjestyksessä. Monihan voi, tai tosi monihan tekee, että otetaan sinne tänne ja aletaan niistä rakentamaan sitten niin kokonaisuuksia. Mutta jotenkin mä oon miettinyt, että mä teen silleen vähän silleen järjestyksessä. Moni on kysynyt, miksi sulla on toinen jalka tatuoimittu? Mä en kokeile itse tatuoida kaikki kerralla, niin kuin tuu näyttämään mulle. Hei, tästä muuten yksi juttu. Palataan kohta aiheeseen. Mutta siis Thaimaassa tutustuin yhteen. Ne kävi samalla salilla ja kävi yhdessä samassa saunamestassa. Yksi saksalainen kundi. Ollut ennen tosi isossa, oli nytkin isossa kunnossa, varmaan 120 kiloinen, mutta ollut ennen semmoisessa oikeasti niin kuin, vähän niin kuin ammattilaismassossa kehorakentajana, omistautunut sille. Mutta sitten kun se lopetti sen kehorakennusuran, niin sitten se halusi ilmeisesti vähän kuin toisen projekti. Ja se mietti, että se haluaa vetää koko kroman täyteen tatuointeja. Ja mä mietin, kun mä näin sen, silloin oli tehty semmoisia japanilaistyylisiä värikkäitä kuvia. Eli ei näy ollenkaan ihoa missä, vaan kaikki on väritetty. Ja. Mä katsoin, että vitsi, että se on ihan, niin kuin, ihan varpaista päälakea asti tatuoitu ja ne on kaikki tosi syvä ja tarkka ja freesiväri. Miten silloin on säilynyt noin hyvin? Että jos sä koko kruppaan teet läpi, niin siinä yleensä menee se varmaan se 10 vuotta. Tiedätkö, normaaliin tahtiin, mitä jengi tekee. Ja yleensä sä rupeat huomaamaan, mikä tatska on tehty 10 vuotta sitten ja mikä on nyt tuoreen. Mutta se oli tosi freesin näköinen. Kaikki värit on tosi kirkkaita. Siinä saunalaatteella vähän sivusilmällä vilkuili silleen ihan vaan tälle no homo. Niin sitten mä kysyin, että hei, että niin kuin tosi makea niin kuin kokonaisuus, ja jäätiin siitä juttelemaan, ja sanoin, että se teki sen 3 kuukauteen. 3 kuukaudessa se tatskasi sen koko kropan, ihan kokonaan. Se on sissi ollut. Siis se on ihan sairasta, ja siis kuinka läppä, niin yleensä sä varaat tatuointiajan, niin joku varaa 2 tuntia, ja joku varaa koko päivän, niin siis se oli varannut 3 kuukaudeksi sen tatskatyypin ja sanoi, että sä et tee kenellekään muulle. Sä otat 3 kuukautta ja sä oot mun sen ajan ja me tatskataan niin paljon siinä ajassa, kun vaan keretään. Niin 3 kuukautta, niin kun, no lähes varmasti on ollut muutamia huilipäiviä, mutta siis joka päivä. Ja se sanoi, että kokeili kyllä kaikki konstit, miten vaan voi kivulta välttyä, mutta sanoi, että ei vielä löytänyt kyllä ihan niin kuin täyttä reseptiä, miten sen... Niin kuin... Siinä on sissi, koska se sairas. Iho alkaa, se ei ota vastaan. Se on sairas. Ja ei. Se on arka. Mieti, jos sua tehdään tosta ja sulla aletaan jatkamaan huomenna. Ei se ole vaan siitä arkaa, että se on jumalauta, se on tules, kun sä paukut. Mä oon pari kertaa tehnyt 2 päivää putkea ja joka kerralla tullut siihen lopputulokseen, että ei ole vaan hintansa väärin, niin kellaassa menet 3 kuukautta. Ja koko kroppa, ja eikä mitään semmoisia kevyitä tatskoja, että vähän joku teksti jonnekin, vaan se, että se väritetään sun kroppa niin kuin ihan kokonaan. Kyllä mä sanon, että toi, en tiedä onko maailman ennätys, mutta ei varmaan hirveän kaukana siitä. Se on teknisesti jo noin niin kuin toteutuksena hyvin hankala, että se pystytään tekemään. Että se iho ei ala, teikö sä oikeasti niin kuin puskee ihan... Ja se on kroppa, niin luulisit, että kun sitä mustatta kuitenkin menee sun elimistö, niin luulisit, että siinä joku alkaa niin kuin sakkaamaan niin, jossain vaiheessa silleen, että fuck, että nyt tulee liikaa myrkkyä kyllä kerralla. Mutta noihän väreistähän ne haalistuu, mutta kato, tuossa on 15 vuotta ja toi, 2 kuukautta. Joo, toi on säilynyt kyllä hyvin. Se yllättävän, kun sanotaan, että pienet tekstit menee suttuseksi ja muuta, mutta en mä tiedä. Ei, sulla on pysynyt kyllä freesin näköisenä noin. Kumma juttu, että se ei musta tämmöinen simppeli, mutta kuvathan haalistuu riippuen, missä noita sormistahan lähtee. Niin on, joo. Aika nopeeta. Se varmaan riippuu paljon myös ehkä... Vähän musteista ja vähän tekijästä ja tyylistä, eli miten se tulee säilymään, että semmoiset ihmiset, ketkä tekee tosi tarkkaa realismikuvaa, tehdään silmänripsiä sinne ja silmää piirretään oikein tarkasti, niin semmoinen hipsuttelu, niin voi olla, että se on parin vuoden päästä, niin se on ihan niin kuin jo blur versus sitten vähän toi sun tyyli, mäkin tykkään sitä paljon, oli oikeasti paksua vaan, ja, niin ne säilyy taas tosi hyvin. Kun ne tosi hienot kuvat, mitkä näyttää tosi hienolta sen, niin kuin se päivän sen jälkeen. Kyllä. Wow. Otapa kuva 5 vuoden päästä siitä, niin se on niin kuin puoleton karissu pois, koska se tehdään vaan pintaan sit niitä pikkujuttuja. Mä törmäsin semmoiseen juttuun. Mä katsoin just tätä aihetta, että kauan kestää. Ja kantapäässä. Joo. 3 viikkoa. Joo. Ja sen näköinen, että se on ollut siellä 10 vuotta. Joo. Eli siellä on niin rasituksessa sukat, kengät. Joo. Ilmeisesti niin iho kuoriutuu semmoista vauhtia siellä jalka
tuolla kämmenissä muualla. Et se ei vaan yksinkertaisesti, ei mitään järkeä laittaa tuohon kantapäin. Se on 2 viikkoa, se on niin, täysin haaleisia. Joo, ei se, jos haluaa jotain hienoa kivaa kuvaa, mikä pysyisi, niin kannattaa varmaan ne. Mutta sä teit sisäreidekin. Joo, se on ihan tuonne. Sattuksi kuin paljon. Musta kuvittelen, että se on kaikista pahimpia alueita. Ei ole varmaan ihan semmoinen niin kuin pahin, mutta ei varmasti kyllä mikään niin kuin lemppareja. Nyt aloitettiin itse viime kerralla tekemään Berskannikkaan. Siinä se oli kans ihan mielenkiintoinen paikka. Mitä tykkäsit Atamilman kohdasta? Ei, siis, jos kaula pitäisi ottaa uudestaan eikä saisi käyttää mitään kivunlievityskeinoja, niin en ottaisi enää kaulaa uudestaan, koska siitä mulle jäi, niin kuin, voisi sanoa, pienet traumat. Joo, ja mä muistan sen, onko sulla käynyt ikinä näin, että sä oot siellä täällä tekemässä, että kysyt itse, että miksi vittu mä teen ja maksan tästä? Hyvin usein. Mut kaulan kohdalla, niin silloin kun se oli tehnyt varmaan 10 sekuntia sitä, niin mä ymmärsin, niin kuin, minkälaisen virheen mä oon tehnyt. Ja sitten se kuitenkin kesti kokonaisuudessa, jos miettii ihan tuolta leuasta tonne ja noi sivut, niin kai siinä joku, en mä tiedä, varmaan 6-7 tuntia varmaan meni yhteensä. Niin kyllä se, niin kun sä ymmärrät sen ensimmäisen minuutin jälkeen, että on semmoista kipua, mitä sä et välttämättä kestä, ja sä tiedät, että tätä tehdään nyt pari päivää. Niin kyllä sulla on niin epätoivoinen fiilis siinä, ja sä vaan mietit, tai niin mutta sitten kun sä tiedät, että sä oot aloittanut, niin jotenkin semmoinen omalla tavalla ylpeys tulee kuitenkin, että en mä voi. Jos tänä päivänä tulisi tuo sama kipu, niin mä saattaisin jättää kesken. Mutta se oli niitä ihan ensimmäisiä kuvia, niin silloin oli jotenkin, että no niin alussa, niin mä en voi sanoa, että nyt jätetään kesken. Mutta se tehtiin silleen, että se tietysti aina piirtää sen 50 sekuntia, paljon se nyt riittääkään mustetta ja vähän pyyhkäiseen. Niin me tehtiin suuri osa siitä ajasta, vaan että mä pidätin hengitystä aina sen aikaa, kun se tekee. Sitten kun ottaa irti, mä otan pari kertaa happea ja taas pidätä hengitystä. Se meni vähän niin kuin jotain jalkasarjaa tehdessä. Et se oli, mulla se oli niin kuin, joku sanoi, että ei satu ollenkaan kaulaa, mutta mulla se oli ihan niin kuin horror. Joo, kyllä, niin kuin sama homma. Tämä ei ole ollenkaan niin paha tämä risti, mutta tämä, voi jumala. No. Tämä vuosi niin paljon verta, että pystyi tekemään edes kerralla. Joo. Sitten se jouduttiin 2-3 viikon päästä uudestaan tekemään, täyttämään lopullisesti. Joo. Ja se oli kaikista hirveintä oli se, että kun se piti ne pikkuset tauot, että aina kun se oli uudestaan, oli semmoinen, oli helvetin vaikea pitää, että kun se kipu iski semmoisen hermokivun heti, aina kun se pisti uudestaan, se oli, se vittu, no kun tästä taas väriä ja taas loitu. Se oli kyllä perse. Se on pahimmillaan, se on ihan hirveätä paskaa, mutta sitten on taas ihan ok kohtia, missä nyt on semmoista, niin kuin, että sen kun pläräilet vaan puhelinta ja keskityt siihen, mutta joskus se kipu vaan menee sille tasolle, että sä et voi niinku keskittyä mihinkään muuhun kuin vaan semmoiseen selviytymiseen. Ja se, kuka sanoo, että tuominen ei satu, niin mä sanoin, että hieno juttu, mutta omalla kohdalla se on usein sattunut niin paljon, että on miettinyt, että onkohan tämä enää sitä hintansa väärin. Joo, se oli kyllä, että kun mä tän olin ottanut ekaa, että sitten mä tämän ristin, että nyt on tyhmä, mutta kun se on sitten 3, se on se nyt vähän kuuluu sitä juttua. Ja mä olin, että ei perkele, kun se on, vaikka se sattuu, se on ärsyttävä tehdä, että sä et saa puhua, sä et saa hengittää, sä et saa nielasta. Joo. Ja kun sä et saa nielasta, niin kyllähän tekee meni nielasta. Tekee meni. Koko ajan. Vähän niin kuin hammaslääkärissä. Joo, koko ajan. Ja don't move. Mä ajattelin, vittu tee mitään, saatana. Ja sitten tässä naamassa, niin se tökki mua, että hei, älä nuku. Joo. Ei ollut paha. Ei yhtään. Ei siis tuntunut mitään. Joo. En mä tiedä, onko tässä niin. No välillä voi olla vaan kohtia, missä on vaan semmoinen niin kuin oikeasti se ei ole paha ja toiselle se voi olla maailman pahin. Että noita on vaikea lähteä vertailemaan. Ei siis, joo, se on niin, että mut rinta täällä ja täällä sisällä ihan isoatunut. Joo, mä en tykännyt yhtään tosta. Joo, ne oli kans niitä aika ensimmäisiä, mitä mä otin rintaan, niin kyllä. Mun mielestä siinä meni, se mä otin 2 päivää itse putkeen. Toinen oli ihan niin kuin semmoinen semi-iisi ja toiselle puolelle sattui ihan hirveästi. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että oli 2 päivää peräkkäin, vaan voiko olla jotenkin hermollista tai hermostollista puolieroa tai jotain, että toinen antaa vaan paljon voimakkaampaa signaalia taas kivusta. Niin en tiedä. Miten noissa jaloissa, niin, eli sisäreisi ei ollut siis niin paha kuin ollut, kaula? Musta tuntuu, että silloin kun on niin kuin lihasta alla, niin se on aina paljon kivempi, mutta sitten kun menee polven päälle, tuohon luun päälle tai jänteitten päälle, niin sitten tuntuu aina, niin kuin, että nyt tärisee silleen, että hampaatkin kolisee. Entä pohkeen takapuoli? Ei ollut mikään siis. En mä tiedä, se oli semmoinen perus, voisi sanoa, että peruskipu, eli siis sattui, tuntuu tosi ikävältä, mutta ei silleen, että en kestäisi tätä. Mutta polvi oli semmoinen, missä taisin muutamaan kertaan pyytää, että voisiko nyt ottaa pieni tauko, että nyt niin kuin loppuu huumorin. No mähän lähden nyt pohkeisiin, mulla tulee viimeinen tuohon perjantaina ja sitten
Ja toki nämä pitää nyt periaatteessa tehdä, mutta selkään mä et ole ikinä mitään. Joo. Mä en näe sitä. Niin, mä oon niin tyhmä, että mä näen, niin mä et ole. Joo, ja sitten myös sekin, että ehkä noin joku selkä, pakarat, muut, niin on, että jos sä et vedä sun koko kroppaa täyteen, niin ehkä ne on semmosia, mitkä voi niinku jättääkin tekemättä. Mutta sitten jos sä vedät sun koko kropan täyteen, ja sulla on koko selkä ja vaikka persen valkoisena, niin kyllähän se niinku näyttää, hei, että jotain, niinku, jotain unohtui. Mutta silloin, kun niitä asettelee tollesti, ei halua semmoista koko haalaria päälle, niin ehkä jäisi itseltäkin tekemättä. Joo, pohkeisin mä menen seuraavaksi, että sinne lähdetään sitten paukuttaa. Mutta joo. Tuosta luun kohdan tatuoinnista, onko ikinä ottanut kryohoitoa paikallisesti? En. Ihan kokemuksena ottaa kantapäähän sitä. Okay. Mulla kato meni kantapää tosi pahaksi frisbeegolfin alussa, eli siis mua sattui astua. Joo. Ja sitten menin Tonille ja se pisti kryohoitoa. Kaikki polvi, kyynärpää, nilkka, kantapää. Aivan vitun hirvetä tuskaa. Se menee sen luuhun se kylmyys. Se menee sun, ei, se menee niinku sun, niinku, tuntuu, että se menee sun sisälle siellä. Sinne, veri, sinne luuytimeen. Se on hirveän tuntusta kantapäissä. Se on sietämätön tuskaa. Et lihas ei varmaan niin pahalta tunnu, ei kun ole, se on vaan pehmyt kudosta siinä. Ei, mutta polvi ja kyynärpää ja niin toi kantapää oli siis, niin, se tuntuu niin hirveä, että mä en mene ikinä. Ja Toni tarjoaa mulle aina kylmää, mä sanoin, mä en halua sitä enää. Sä pidä, et mulle kylmää. Pidä kylmässä. Joo, mä en se tuntuu niin hirveältä, että mä en tykkää. Ja mä voin valita itse, niin toki niin se kestää, se on pakko, mutta... Et pitää olla paha vaiva, että menee. Koita se kantapää. Ei kyllä näillä sen... myyntipuheilla niin jätän kokeilematta. Joo, on ikävä. Joo. Sitten niitä on myös semmoisia ihme kylmä kammiota, mihin mennään. Mä en tiedä, se ei nyt ole ihan varmaan samaa asiaa ajaa, mutta... Joo, se ei tule kylmällä ilmalla käytännössä, vaan se ei niinku puhalla sitä kylmää ilmaa sun lihoa, ja se menee, mutta tekee, mä en tiedä, jos sä menet avantoon, niin ei se ole niin, se on kokonaisvaltaisesti vähän oudon tuntunen, mutta semmoinen paikallinen pistävä. Joo. En enää ikinä ota. Ei pysty. Milloin sulla tulee toinen jalka? Nyt tehdään oikean jalan pakaraa. Kun se on saatu tehty, niin siinä menee ainakin päivä, ehkä puolitoista vielä. Niin sitten tehdään vasemman puolen pakara, ihan vaan sen takia, kun siinä tulee yhtenäinen teksti, niin sitten niin kun sen tehdään valmiiksi. Ja sitten, joko mä lähden tulemaan sieltä alaspäin, tai sitten mä lähden tulemaan nilkasta ylöspäin. En vielä tiedä, mutta kyllä se vie, niin kun, tulee viemään vielä useamman vuoden, ihan vaan sen takia, että jos talvet ollaan esimerkiksi Taimaassa, niin mä en vaan siellä niin kun halua ottaa. Tai jotenkin se on sitten aina taukoa tuomisesta. Mulla on vakiotekijöitä Suomessa ja jotenkin se on semmoinen, en tiedä miksi, mutta musta tuntuu, että se on semmoinen Suomi-juttu. Taimassa saisi varmaan 5 kertaa halvemmalla, mutta jotenkin se kaikki niin kuin ehkä vähän painaa joku infektioriski myös siinä, että sieltä kun pienen bakteerin niin, saat itse, niin se voi olla hengenlähtö. No onko se kovin todennäköistä? No ei. Mutta jotenkin tuntuu, että se on semmoinen paikka, missä mä en halua ottaa, niin sen takia tietysti tämä tulee vähän niin kuin hidastumaan. Mutta tälläkin kesällä otettiin joku 10 aikaa, niin päästään varmaan starttaamaan toista jalkaa. Yksi kysymys herää. Miksi ei ole kämmenissä mitään? Ne on, siis onko sinne, se ihan juttu? Joo, ei, siinä ei ole sinänsä mitään juttua, että en haluaisi ottaa, vaan se on vähän silleen, että kun sen tekee tuohon ranteeseen asti, niin se näyttää jo silleen niin kuin valmiilta. Ja sitten me mietit, kun on niin paljon paikkoja, missä ei ole vielä, niin sitten tehdään niitä eka, kun ne on täynnä, sitten nämä, sitten varmaan tyyliin jalkapöydät, varpaat. Eli ne on semmosia, että se näyttää valmiilta, kun se on tehty tohon asti. Sitten se näyttää vielä paljon valmiimmalta, kun sen tekee loppuun asti. Ja kun on niin paljon tyhjää, niin haluaa eka tehdä ne isot jutut pois alta. Ja käsistä saa ihan saatana hienot, jos tekee, katsoo tarkkaan. Joo. Mä nyt oon miettinyt, jos mä nyt saisin nämä pyyhkästä veke ottaa uudestaan, niin kämmentatuointi, mikä menee sormiasti, siitä on semmoisia kokonaisuuksia. Ne on ihan... Vittu, ne näyttää makeelta. Mä oon kanssa kattonut semmonen, että se kuva tehtäis niin kuin näin, että se, niin kuin se muodostuu silloin, kun sormet on niin kuin kiinni. Elikkä siihen tulee yksi iso kuva kokonaisuudessa. Eli sit kun se on tälleen näin, niin sä et oikein niin kuin tajua, mutta sä laitat kiinni, niin sit se niin kuin, sit hiffa. Ehkä, mutta ei ole vielä moneen vuoteen. Ja näissä on kyllä Photoshop on paras kaveri. No varmasti. Se on kiva katsoa, sä lyöt sen, sit sä huomaat, ei.
Niin, mulla just oli tosi vaikea, niin kun, että mä en olisi näitä saanut hahmotettua, että nämä ei pilaa mun lihasten muotoa. Joo. Vaan ne nämäkin, mietin, nämä on suoria nämä tekstit. Ne näyttää, ne menee kaarevaksi, kun on lihas. Niinpä. Jos ne olisi tehty kaarevaksi, mitä olettaisit, kun on pyöreä kohta, että pyöreä. Se olisi kussusin, kun ne olisi ollut ihan oikein. Aivan, jep. Niin ne tarkkaan Photoshopilla katsoo, mutta semmoinen kuin Instaboy muistaakseni Instagramissa, se on semmoinen kissa. Muistaakseni se on sen niminen kaveri. Se on semmoinen katti, joka näyttää, se on tosi makea. Se on kädet tehty samalla tyyllä kuin se kissan väritys. Okay. Sitten silittelee se kissaa tällä edes. Joo. Vittu, ne on vaan ne kädet, on vaan hieno käsitautunut, ne on makeen näköiset. Niissä on joku juttu, mä en tiedä mikä, kun on kädet on tehty. Niin mä en tiedä, onko se Allu sanoi mulle, että epäluotettavan näköiset kädet. No kyllähän se on vähän, että sit kun on kaulaa tai kämmenet, sormet tai puhumattakaan kasvoista, niin kyllähän se ensimmäisen fiiliksen tuo vähän, että jos ei tunne, niin kyllähän se itsellekin, en mä nyt halua, mutta siis se on ihan niin kuin, kaikki puhuu paskaa, jos sanoo, että ei ole tiettyjä ennakkoasenteita jotain kohtaan, koska jos sä istahat ja toinen on vaikka naama täyteen tatuoitu, mä voin olettaa, että tämä saattaa olla oikeasti tosi rehellinen ja hyvä tyyppi, mutta mun ensimmäinen alitajunnassa on, että ootkohan se joku hämärä Heikki tai jotain niin muuta, mutta sitten kun mä tutustun, niin sitten mä tietenkin rakennan sen perusteella sen mun oman fiiliksen, mutta ihan varmasti se, kyllä se tuo semmoisen pienen vähän, että vähän varpailla. Että joo, se profiloi ihan elävästi naamassa. Joo, kun sä näet jonkun puolet naamasta vedettynä. Joo. Niin. Tai niin kuin minä, eihän mikään vitun rikollinen vaikka naamassa, niin, mutta silti. Kyllä, ja sitten kun ajattelin, että miksi Japanissa on niin tosi no-no, niin jos meille on tatuointi ihan normaali, mutta naamassa on joku, niin me katsotaan heti, että toi on varmaan joku hämärämies tai jotenkin. Joo. Niin ne katsoo joka ikisestä leimasta, oli se kuin pieni tahansa, että toi on tosi hämärä tyyppi. Joo. Koska niillä se on tosi iso juttu, että siellä ei kellään ole tatuointeja. Aha, okay. Ei niin kuin nää pienintäkään. Mä en ole nähnyt ikinä tavallista ihmistä, jos tatska. Okay. En ikinä. Ja mä oon oikein kytänyt niitä. Kyllä mä jonkun pongaan täältä. Paitsi sitten on niitä pahoja setiä, kellä on sitten koko kroppa. Joo, mutta se on niin kuin joko. Ollenkaan tästä on ihan täynnä. Joo, mutta kai niilläkin jakutsa-meiningissä niin aika paljon, että ne jää kuitenkin paidan rajojen ehkä taakse. On. Ne on inhorealistisesti tehty vaatteen muutamiksi. Eli kun ne ottaa paidan pois, niin niillä on solisluissa. Joo. Ne on tehty tosi niin kuin vaatteet. Että sä vedät puvun päälle ja kauluspaita, se ei näy mitään. Joo. Vedät pois, niin sä oot aivan täynnä. Jep. Hauska idea sikäli, että sä oot täysin läpeensä tatuutu kaveri. Joo. Mutta pääset kuitenkin piiloon, kun vedät pitkä ihan sen päälle. Niin. Ja näillä kaula ja naama ja kädethän ei pääse enää. Niin. Sitten sä oot ellei et vedä semmoista kypärämyssyä sitten. Niin on se kommainen pipo. Kesät, talvet, kypärämyssyä. Ja hanska kädessä. Joo. Joo. Oliko tämä tässä? No ehkä. Joo. Tunti 12. Hyvä. Sinne sujat. Oi vitsi, mun polveen pidin tuossa koukussa ja rupeaa särkemään. Mä tiedän, mikä mun polves on vikana. Vanhus. Eikö se on jotenkin nyt. Mä eikä tuossa heittämisessä varmaan jotenkin. Ootsä mikä 50? Marraskuus vasta. Ai jaa. Lähellä kävi. Muistatko, että lupasit sä, että sä lähdet kaljalle, kun sä oot 50? En luvannut, mä sanoin, että en lähde. Ai jaa. En lähde kaljalle, kun on 50. Ja ihan kun mulla on semmoinen kuva ollut, että se on. En luvannut. Mua aina verrataan, että nuorempi, että missä kunnossa mä ajan. Mutta mä sanoin, älkää verrakkoa mun nuorempi, verrakkoa mun munikäsiin miehiin, niin kun on sitten. Siihen kun laitetaan riviin, niin mä luulen, niin, että saatat. Mennään sieltä kyykkään, kaverit. Mennään tähän. Joo, saatat ihan porukalle. Niin eduksesi sanotaanko erottua. Kyllä mä yritän jarruttaa tätä vanhenemista kaikin tavoin. Että ollaan hirveän aktiivinen, syödä terveellisesti. Ja kyllä. Hyvin paljonhan se näkyy. Siis totta kai genetiikka määrää nyt osan tahdista, mutta kyllä se suuri osa on ihan sitä, että miten me itsemme kohdellaan. Että joo. Tuolla näkyy vaikka miten freesejä yli 50-60-vuotiaita. Sitten siellä tuolla näkyy ihan saakeli loppuun palaa näitä 35-vuotiaita. No en sano mitään, mutta siis sellaisia, ketkä on sitten niin kuin polttanut kynttilää 15-vuotiaasta lähtien. Kyllä sitä joo, että ihminen itse määrittää. Ja harmi vaan, että Suomessa rangaistaan niitä, jotka tekee itsellänsä jotenkin, niin kuin, että yrittää. Niin. Mutta ei se mitään, antaa rangaista. Ja meillä on kuitenkin kesä nyt. Ja sika hieno kesä. Mä näin Kalevinkin, joka oli täysin vaalentunut. Joo. Ja mä oikein hämmästyin, että onko mun vika mun värinäössä vai mitä, mutta Kalevi on, kyllä se on vanheteessa on ruvennut vaalentumaan merkittävästi, eikä mitään, sä et varmaan itse huomannut miten paljon. Ainut silloin kerttua sen värinen Kalevi oli aikaisemmin. Ainut milloin huomaa, kun on semmoisia niin pentukuvia ja nyt, niin huomaa, että eihän tunnista enää samaksi kissaksi, koska se oli semmoinen tummanruskea ja nyt se on semmoinen maantieharma. Joo, kaikella kunnioituksella Kalevi, mutta Kalevi kuitenkin
on vielä elää pitkään. Ja... on, sanotaanko, että niinku puolessa välissä voisi sanoa, että jos asiat menee hyvin. Niin, ja se on kuitenkin symppiskaveri. Se on huippu. Joo. Ei se mitään. On mun best friend. Kiitos, Vatsku. Kiitos. Boom. I would swim across the ocean to hold on.